There's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me. Everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up. Tervetuloa Testotimon striimeihin. Täällä meillä on hauskaa meininkiä, sekoilua, pelejä, Brasilian lomamatka-arvontoja sekä ilmaisia giveawayta ja paljon paljon muuta. Pelkästään osallistumalla striimeihin voit voittaa itsellesi jopa pleikka vitosen tai käteistä rahaa. Kiitos kaikille striimin osallistujille. Meillä on täällä Twitchissä aivan huikea yhteisö, jonka te seuraajat olette luoneet. Osallistu lähetyksiin, liity meidän yhteisöön seuraamalla kanavaa ja nähdään striimeissä. Sun pitää pomppaa, testotin ylhää, ei oo mun rukkaa. Elikkä Original Cast episode jakso 18. Tänään meillä on vieraana Ronni Niemi. Tervetuloa Original Castiin. Kiitos. Ilo ja kunnia saada olla mukana. Tämä on mun mielestä tosi koominen juttu, koska siitä lähtien, kun mä aloin kisaamaan, mä olin eka kisaprepillä, niin mä kuulin silloin ekaa kertaa sun nimen, Ronnie. Ja tää Ronnie, Ronnie, sitä Ronnie, tätä. Mä olin sitten, kuka vitun Ronni, kuka tää äijä on? Mä en ikinä kuulu, ja sit sä tulit vuosi toisen jälkeen, tullut esille, ja sit PPS-sopien kanssa, nekin joskus mainitsi jotain teikäläisestä, ja puhus teikäläisen osaamisesta työpuolella, ja sit Vatasen kautta vissiinkin vähän niin kuin sä aloit tulla taas enemmän näkyviin. Niin Siinä törmättiin varmaan myöskin, että sä olit Tanskassa kisaamassa. Joo, kyllä. Mä nähtiin livenä. Okei, mä en muista, että me nähtiin, koska mä tiesin, että täällä Tanskassa nyt on Ronnie, mä tiesin, että kaikki meni Ronnien kanssa. Mä en ehkä rekisteröinyt sua silloin, mutta se oli just se kisa preppi silloin, niin mä kuulin jostain Ronniesta, kuka tää on. Niin ihmiset, tässä jaksossa minä ja sinä saadaan tietää, kuka Ronnie oikeasti on. Eli tänään se tapahtuu. Aloitetaan ihan peruskysymyksen, eli minkä ikäinen sä oot? Joel sanoi, että mä oon nuorikkaan 60-vuotias, kesässä tuntee, mutta ihan niin pitkä on vielä päässyt, vaan 43 mittarissa. No niin, mies parhaassa iässä, Mighty 44 niin, seuraavaksi. Elikkä sulla on kisauraa, treeniuraa, bisnesuraa tässä koko bodaus-skeneessä, vahvasti mukana, sä oot tavannut lukuisia ihmisiä. Nämä jutut mä tiedän, mutta mä haluan kuulla nämä tarinat nyt tänään. Eli mä haluan ihan aluksi kaikista paras kysymys, mitä mä tykkään kysyä kaikki bodyfanaatikolta ja treenaajilta, niin mistä sun intos treenaamiseen lähti? Joku kipinä tai joku innovaatio sinne täytyy syntyä sinne päähän, että sä alat tekemään tätä bodausta ja siihen alat niinku tavallaan sijoittaa tosi paljon sun vapaa-aika elämään ja uhraamaan se pikkuhiljaa enemmän. Niin mikä oli sulla se tekijä, että sä olit sille, että mä haluan tota? Tuo on mielenkiintoinen kysymys ja mä pelasin lätkä aikoinaan aika hyvällä tasolla ja ihan kuukausi ennen kuin mä olin siirtymässä ammattilaiskiekkoa pelaamaan, niin mulla hajosi polvi, siis täysin. Oliko tämä siis ammattilaiskiekko, mä edetään SM-liigaa vai? Ranskan liigaan. Okei. Okay. Vuonna 2001. Ja siinä samassa sitten, kun totesin, että mä en tule enää pelaamaan, niin kuukuisin kilpailuudella koko ikääni ja tykännyt voimatreenistä. Siihen aikaan tietysti oli ehkä vähän erinäköinen, nuorempi, innokkaampi monellakin tavalla, mä rupesin sitten kuntoutuksen merkeissä treenaa enemmän salilla. Mutta aika nopeasti huomasin, että kun mä en pysty pelaamaan lätkää, niin mun täytyy jotenkin saada testattu itteen, että kuinka pitkään mä pystyn vetämään tiettyä asioita. Niin mä rupesin treenaa voimannosta kisoja varten. Kävin katsomassa kisoja pari kuukautta, niin kuin ne mun ekat kisat olisi ollut. Ja
Ja tota, sitten totesin siinä, kun näin kyykky tämmöisen, tai kun ne kyykkäs, niin siinä on vähän niin kuin, en tiedä kuinka minkä ikäinen mies, mutta kuitenkin lähti kyykkään. Ja kun merkistä olisi pitänyt nousta, niin sen molemmat polvet säppäs. Äijä putosi lattialle ja sai tangon selkää ja rupesi miettiä, että toi ei ole ihan tämä uutena näillä polvilla. Ja siitä sitten tavallaan, kun mä olin siihen aikaan... Siis sä näit tämän tapahtuman silloin? Juu, että siitä tuli semmoinen vähän niin kuin kauhu skenaario, että no hyi vittu. Ei, mä olin Jymillä töissä siihen aikaan, sitten mä rupesin vähän niin muuttaa sitä treenityyliä. Siihen aikaan yksi Timo Vilponen oli Suomen hallitseva raskaasarjan mestari, hän treenasi Jymillä, missä mä olin töissä Respassa, juteltiin Timon kanssa, kun se kävi treenaamassa, niin mä heitin sille yhtenä torstaina, että treenaatko huomenna. Sitten se katsoi mua vähän tälleen näin, että joo, mä sanoin, että pääsen mukaan. Sitten se katsoi toisen kerran, että tuu mukaan. Ja toi oli 2002, siitä se oma lähti. Ja sitten se lähti? Joo, siitä tavallaan kun lähti se mun varsinainen treeni ja aika nopeasti. Eikö sulla ei ollut mitään, siis mä niin kuin haen tässä takaa, että oliko sulla niin kuin, mä katson lapsena anime-sarjakuvia, missä ne hahmot oli sellaisia superlihaksikkaita ja semmoisia. Mm-hmm. No, siis tässä on itse mun lempihahmo, kun mä just eilen ihan sattumoisin ostin, jopa mä näin kaupassa tämmöisen, mutta sä voit katsoa, kuinka lihaksikkaita nämä tyypit on, niin en yhtään ihmettele, että mulla tuli vähän sellainen, että joo, tota mäkin haluan. Että tätä mä fanitin silloin, ja tää oli se mun niin kuin alkuperäinen inspiraatio tavallaan. Niin, mutta sulla ei ollut mitään tällaista, vaan sä vaan menit urheilun kautta siihen. Vähän niin joo, ja sitten mä niinku aika nopeasti myöskin sain sen Dorianin Blood and Guts alkuperäisen VHS käteen. Ja mä muistan, että mä istuin katsomassa kotona siihen aikaan ja totesin vaan, että ei hitto, että voiko oikeasti toi olla totta. Et se oli vähän semmoinen, eka semmoinen wow, ja sitten myös kun rupesi seuraamaan, mä oon aina lukenut paljon ja tälleen näin, niin Dorian oli niinku vaan tekstistä mulle tuttu, mutta sitten tavallaan se ensimmäinen NS-kohtaaminen tuon videon kautta, niin se oli ehkä semmoinen, kun mä niinku pysäytti. Ja mä voisin sanoa, että se ajoi mut sitten taas syvemmälle siihen niin kuin kohti sitä urheilua. Joo. 2001 sulla alkoi tulla tämä salijuttu, niin milloin sä kisasit ekan kerran sitten? 2003. Oi, se tuli niin nopeasti sitten. Joo, ja siinä voidaan tietysti ehkä todeta, että se oli ehkä vähän turhankin nopeasti, mutta siinä tuli ensimmäiset kisat käyty Turussa. Okei, ja se sarja oli sitten, oliko silloin jotain muitakin? Joo, siis mä olin ilmoittautunut ehkä vähän niin kuin optimistisena, että olettiin, että olisi jäänyt ehkä paino pikkasen enemmän, niin mä olin ilmoittautunut miinus 90, paino oli niin kuin just päälle 80, ja niin kuin aika kaukana siitä kisakunnosta, mitä se sitten tuli joskus myöhemmin olemaan. Okei. Ja siitä se lähti. Mihin sitten? Sä menit ekat kisat tekemään. Mihin tämä ura lähti viemään sua ja miten sä sait sun jalat kasvatettua, koska sulla on polvi paskana ja sä et voinut sit niinku niitä järkyttävän kovia kuormia välttämättä? Niin... Ei. Siis polvien kanssa mulla on ollut, se täytyy sanoa, että mä oon käynyt 7 tosi isoa leikkausta läpi, että kaikki lääkärit on sanonut, että jos mä kävelen noilla jalolla vielä, niin se on hyvä. Ja mä haluan niinku osoittaa niille, että ne oli väärässä ja sen mä koen, että mä oon pystynyt tekemään. Joo. Koska mä kävelen edelleen. Mutta tosiaan siitä se niin lähti, että se ensimmäinen kisa oli tosi, sanoisin, että se kokemus oli huono. Mä olin tosi epätyytyväinen siihen ja se niin kuin lavalla esiintyminen, niin mua jännitti aivan sikana. Siitä jäi tietysti vähän semmoinen fiilis, että tämä ei oikein mua varten. Mutta mä rakasin treenaamista ja sitten kun tarpeeksi pitkään jotain tekee, niin sä haluat nähdä sen lopputuotteen. Että miltä näyttää sitten, kun päästään tarpeeksi pitkälle, niin se vei mut sitten siihen, että mä päätin kistaa uudestaan 2005. Ja sitten lähdettiin sitä vaan niin toistamaan ja toistamaan ja yrittää sitä parempaa versiota siitä eteenpäin. Okei, no mihin tämä eteni? Sä kisasit 2005, oliko se sitten jo lähempänä 90 vai? Se oli selkeä parannus joo. Mä oon pysynyt siinä alle 90-sarjassa siitä lähtien, mutta aina pystynyt parantamaan. Et 15 kisaa tuossa on tullut vuosien varrella, että viimeisin kisa, minkä mä kävin, niin tapahtui Dubaissa vuonna 2017. Semmoinen kuin Muscle, mikä sen on, Dubai Muscle Show, joka on myöskin varmaan suurimpia messuja, mitä tuolla Lähi-idän puolella järjestetään. Joo. Mites sä,
me puhuttiin aikoinaan, on sieltä varmaan reilu vuosi takaperin, niin puhuttiin videossa ja sä kerroit mulle siitä, että sä kävit Dorianin luona reenaalle. Eikö ollut siitä, kun sä kävit Mentula Jarin kanssa siellä ja yksi siellä kolmas sankari vielä mukana? Joo, siinä oli Ihalaisen Jani myöskin. Ja meillä oli itse asiassa Jarin kanssa ajatuksena tuossa 2010, että me oltaisiin käyty treenamassa Markus Ruulin ja yhden toisen sen treenikaverin kanssa Saksassa. Ja just siihen aikaan, niin mä en muista, tai tiedä muistaakseni silloin, kun Islannin puolella oli joku tämmöinen tulivuoripurkaus, joka pysäytti kaikki lentoliikenteestä aika pitkäksi ajaksi. Ja mä itse muistan tuon, vaikka mä nuori olen, mä muistan tuon kyllä joo. Joo. Niin ne avasi kaikki, tai lentokoneet sai taas ruveta liikkumaan samana päivänä, kun meidän olisi pitänyt lentää Saksaan, mutta se oli aika niin kuin semmoinen dead fish tilanne, kun meillä ei ollut mitään varmuutta, että päästäänkö, niin sitten me mietittiin Jarin kanssa, että mitä keksitään nyt sitten, ja mä heitin silloin vaan, että hei, mitä jos me yrittäisiin Dorianin kanssa mennä treenaamaan, niin se nauroi mulle vaan, että joo, että hän kyllä tulee mukaan, jos mä saan Dorianin kiinni, että lykkätille, niin sitten mä ruvasin kaivaa tietoja, ja siitä meni vapaat 10 päivää muistaakseni, niin laitoin Jarille, että hei, että mä ajattelin mennä elokuussa tuksa messiin. Mä oon, noi vittu, että kyllä. Sitten mennään ja se oli se oli huikea kokemus. Ja täytyy sanoa, että se oli huikea kokemus. Ja sä pääsit sinne alkuperäiselle Temple Gymille treenaamaan, josta sä oot nähnyt sen kyseisen Blood Guts-videon. Juuri näin. Ja se oli kyllä semmoinen, että täytyy sanoa, että mä en ole mikään fanipoika, mutta silloin oli kyllä semmoinen oikein pikkupoika fiilis jouluaattona, kun käveltiin nyt portaita alas sinne Temple Gymille ja siinä oli semmoinen aika tunkkainen haju, homeinen haju ja tosi lämmin, siis vähän niin kuin viinakossa. Semmoinen fiilis, kaunis kesäpäivä ulkona ja näin. Ja siinä me treenattiin viikon verran sitten Dorianin kanssa ja pääsi tutustua häneen. Ja sen jälkeen niin mä toin Dorianin Suomeen pari kertaa pitää yhtä seminaaria, sitten tuommoinen treenileiri tänne Vaasaan, missä mä asuin. Ja siitä tietynlainen ystävyys myöskin pääsi syntymään ja moni muukin asia rupesi seuraa sen perään, kun oli päässyt vähän niin kuin siihen ringin mukaan. Joo, mä itse, niin kuin mekin ollaan Dorianin kanssa hyvää pataa, kun meillähän kävi sillä, että mä menin sinne Espanjaan silloin reenaamaan, ja sitten kun mä saavun koneella, niin avaan puhelimen lentokonetilasta, niin Dorianille tuleva viesti, ding ding, oh shit, ding ding, lockdown, ding ding, hotellit suljetaan, ding ding, salit on suljettu. Niin kuin, että mä tuun saavun treenaamaan, mä tuun sinne, ja mä katson vaan, että paluulento on peruttu, mun hotelli heittää ihmisiä jo ulos, tämä covid on syntymässä, ihmiset on ihan totaalisessa panikissa, mä pääsin salille, mä en tiedä kauan mä olisin maassa jumissa, mitä vittua tulee tapahtumaan. Mutta sitten se meni siihen, että me oltiin sitten Dorianin kanssa vaan pari viikkoa kannabiskupoja polteltiin ja chillaltiin, että se kyllä oli tyylissä. Ei se vaan on. Joo, ei, se oli hyvä juttu, sehän oli niin kuin, että tämä kuulu tapahtua, mehän yhdessä pystyttiin siinä sitten paljon enemmän kuin mitä olisi tapahtunut, jos me olisi vaan treenattu. Varmasti. Niin kuin säkin sanoit, että sä jäät tekemään bisnestä hänen kanssaan, niin sitähän siinä lähtee syntymään, niin Dorianillakin oli sellainen, että se vaan soitti, että voitko tulla tänne, hänellä on helvetin tylsä täällä kämpässä, että voitko tulla tänne vaikka polttelemaan ja se pitää seuraa, palaa hermot omaan vaimoon, että ei jaksa enää katsoa pelkästään tuota naamaa. Niin se oli ihan magea kokemus sillä tavalla. Mutta kun mä muistan, mä hyppäsin sen autoon, niin kyllä se fanipoika juttu tuli, tiedätkö, että se nappasi mut vaan kyytiin, että tien varressa nopeasti, kun motori. Mä vaan hyppään sen, sitten se vaan katsoo, hei, what's up, mate? Ja sitten se vaan lähtee, tiedätkö, mä vaan katsoin, katsoin sen tatuointi, tossa se tatuointi on sitten videosta, tiedätkö, ja se oli vaan jotenkin niinku ihan uskomaton, mutta se on niin hieno ihminen, että se on uskomaton, kun siellä olisi kaikki oikeus pitää nokkaa ylhäällä ja tiedätkö, olla semmoinen ylimielinen, mitä luultavasti jokainen meistä olisi tuossa pisteessä, olisi vähän sillä tavalla, you know, tiedätkö, kuka mä oon, vähän sillä mutta se kaveri on niin down to earth ja niin kuin, hei, no tuu tänne ja anna mä tarjoan ja miten sä voit. Niin kuin järkevä jotenkin, että pystyy niin maalaisjärjellä perustelemaan asioita, niin se on semmoinen, mistä mä oon tykännyt aina ja mä käytän sitä niin kuin pitkältä ajatusmaailmaa edelleen. Esimerkiksi valmennuksessa ja tälleen näin, niin mä komppaan täysin tuossa. Kyllä. Mihin sitten sä sanoit, että sä vaan haluat saada kontakteja mahdollisesti maailmaan? Milloin sä lähit sitten Suomesta, kun sä lähit vähän niin kuin töihin muualle, eikö se ole näin ollut? Ja mun taustaan kuuluu, että mä olin tein 10 vuotta opettajahommia. Mä olin yläasteen lukion opettajana toiminut ja kouluttautunut sitä varten. Niin,
Mä tein Jymprosistinen kanssa yhteistyötä vuonna 2006-2008 muistaakseni. Mä lopetin 2010. Silloin mä lopetin. Se alkoi 2006 ja loppui 2010 tai 2011. Mutta anyways, siihen aikaan, niin mä olin ovella töissä. Iltaisin tai öisin, niin tämä toimari, sen aikainen toimari soitti mulle. Mä olin just tullut töihin ja sanoi, että hei, että se pahoittelee, että soittelee tohon aikaan päivästä, mutta Suomen on tulossa tämmöinen alan duuni, mikä on aika harvinainen. Eli Gatsby Metabolics haki sitten taas lisää joukkoja Suomesta. Ja se kysyi vaan, että osaanko mä sitten ehdottaa joku tyyppi siihen. Mä olin just saanut vakiviran Vaasasta, mikä on tosi vaikea. Täällä on sekä suomen että ruotsinkieliset opettajakoulut, niin siinä taisi olla 124 hakijaa siihen mun virkaan. Joo. Mä olin ainut ruotsinkielinen hakija, ja mä sain sen viran suomalaiseen kouluun, tai suomenkieliseen kouluun. Mä olin just saanut sen, ja sitten mä sanoin tuolle Mikelle puhelimessa, että en mä pysty oikein suosittelemaan ketään muuta kuin oma itteen, kun toi kuulosti niin mielenkiintoisalta. Sitten se Naura sanoi, että hei, pistä CV:n tulemaan, niin hän näkee näitä äijiä sitten ja kertoo vähän musta ja näin. Ja meillä on tosi hyvä yhteistyö Jymprosistenin kanssa, ja mä autoin niitä sitten järjestämässä erilaisia juttuja tuossa aika pitkän jakson aikana. Ja siinä sitten kävi niin, että meitä oli 5 pätevää tai semmoista hakijaa, mitä ne halusi tuonne Swedish Fitnekseen, ja 4 niistä oli. Ne oli käynyt jonkinlaista koulutusta tai oli työkokemusta. Asui Tukholmassa, kaikki oli ruottalaisia, ruottinkielisiä. Sitten oli yksi, joka poikkesi siitä kaavasta aika rajustikin. Sillä ei ole mitään kokemusta eikä mitään koulutusta. Oli tuommoinen muumipeikko täältä Suomen maasta, ja me päätti sitten valita mut siihen virkaan. Ja tämä oli vuonna 2012. 2011 lopussa, että se oli ensimmäinen. Ja siis työtä. Teit sä töitä siis Suomesta sitten silloin Gatsbylle? Siis mun tämmöinen tukikohta oli Suomessa kyllä jo, mutta mä reissasin 150 päivää vuodesta paljon Pohjoismaissa, paljon Euroopassa ja myöskin Jenkeissä tosi paljon. Joo. Että siinä tuli oltu ehkä vähän liiankin paljon pois kotoa, mutta se oli semmoista aikaa elämästä, mikä oli myöskin tosi antoisaa. Ja vaikka nyt tekisi varmaan asiat vähän toisin, niin en silti. Niin, se oli hyvä aikaa. Osaatko selittää vähän paremmin, sanoit, että sun vähän niin kuin haistaa sitä, että ne ehkä voisi tehdä toisin. Tarkoitatko se, että sä uhrasit paljon sun vapaa-aikaa, vai eikö se palkka ollut tarpeeksi hyvä, vai mikä siinä oli? Että se vähän niin kuin... Ei sanota, että jos mä tänään, jos niin kuin ehdottaisi tämmöistä pestiä tänään, niin mä ehkä viihdyn liian hyvin kotona. Siihen aikaan, niin totta kai tämä koko maailma oli niin erilainen, ja tämä oli niin uutta, ja mä näin tuossa entisenä fanipoikana just semmoista, että mä pääsin oikeasti ihan siihen niin kuin homman keskipisteeseen ja sain elää niitä kokemuksia, nähdä niitä kokemuksia, elää niitä kokemuksia, mitä mä oon vaan jostain lehdestä ja netistä nähnyt. Ja yhtäkkiä me oltiin siinä sitten kättelmässä Aaronin kanssa, Expoissa ja tämmöisiä busseja. Tietysti kaikki ammattilaiset, huippuammattilaiset sekä kilpailijat ja valmentajat, niin ne oli siinä meidän ympärillä. Joo. Keiden amerikkalaisten kanssa sitten olit paljon tekemisissä, niin kuin kehonrakentajia puhutaan, niin oliko sellaisia, niin kuin, kenen kanssa niin kuin hyvä pataa ja tullut toimeen enemmän? Siinä tuli aika paljon tuttuja noiden vuosien aikana. Että mä aloitin, siis jos mietitään sitä niin kuin omaa tekemistä alalla, niin haluan ensinnäkin sanoa, että Jarin kanssa, siis Mentola Jarin kanssa mä oon tehnyt paljon duunia, ja hän on edelleen, jos mulla on joku ajatus tai joku kysymys tai mä halusin itse jotain tehdä, niin se on niin mun to go to. Että se on Jari on mulla kuin iso veli ja erittäin tärkeä ihminen monella tavalla. Niin, hänen kanssa me aloitettiin myöskin ennen Doriania, mutta sitten taas Dorianin jälkeen niin mä menin semmoiseen kuin Dave Palumbon kanssa tekemään duunia pari vuotta. Siis Dave Palumbon? Joo, Davehän on tuolla tuossa kenessä edelleenkin aika. Joo, siis mä seuraan, mä tiedän vahvasti sen hahmon kyllä. Ja Davin kanssa tehtiin myöskin muuta kuin valmennusjuttuja, että se oli sitten, teki erilaisia haastatteluja ja mä olin sitten mukana vähän niin kuin apupoikana siinä sitten kääntämässä. Okei, mä en tiedä, että toi oli cool. Joo, siinä me tehtiin parisen vuotta sen kanssa duunia ja käytiin muutaman kisan myöskin. Ja Swedish Fitnessen kautta mä tapasin Neil Hillin,
joka on valmentanut sitten muun muassa just Flex Luista, joka ilmoitti lopettavansa tässä viime viikonloppuna. Dillin kanssa me ystävystiin sitten oikein kunnollakin, niin Niilo on käynyt meillä ja mä oon käynyt sillä ja me ollaan reissattu yhdessä paljon. Ja tietysti se oli mun valmentajana myöskin 2 vuoden aikana, että mä treenasin Niilin kanssa ja Flexin kanssa. Ja ketkä muut siinä sitten oli remmissä mukana aina, kun oltiin Jenkeissä. Niin, ja Niilo on edelleen semmoinen, että puhutaan ei ihan viikkotasolla, mutta kuitenkin hyvin, hyvin usein bisnestä ja muuta kuuluvista ja tämmöistä näin. Niin, se oli yksi ehdottomasti, jota kannattaa tuossa mainita. Venin kanssa, siis Pakulsin kanssa päästiin myöskin tutustumaan samojen kaavojen kautta. Ja me ollaan edelleen Venin kanssa. Mä oon tämän vuoden puolella ottanut vähän apua Veniltä myöskin. Ei treenipuolella, vaan sillä vähän niin kuin business- ja henkisellä puolella. Semmoisia juttuja, että miten niin kuin priorisoida ja miten saada kanalisoitua sitä energiaa nyt, kun mulla ei tällä hetkellä mitään kisa-ajatuksia tai tavoitteita ole, vaan että miten me saan tavallaan sen energian tuotua sitten taas johonkin muuhun, koska me tiedetään, että kehorakennus on semmoinen, joka myöskin vie paljon energiaa, mutta kyllä, kyllä. Se myöskin antaa paljon, jos me niinku harrastaa sitä oikealla tavalla, ja siitä me ollaan puhuttu Benin kanssa aika paljon. Ja tästä oli itse asiassa seuraava kysymyskin mulle, että miten mä haistelin, kato jossain sun storissa saatut laittaa jotain, että mä en tiedä kuinka vitsillä sä laitat vai kuinka tosissaan, mutta että jotain, pitäisikö vielä lähteä kilpailemaan tälleen. Mä haluan kysyä, mä ajattelin, että mä kysyn sulta sitten, kun mä saan sut tähän haastatteluun, mutta että mä vähän niin kuin, että no mikä järki? Tai niin kuin, että mitä sulla on saatavilla? Muuta kuin se, että sä kulutat sitä sun energiaa, okei, se on harrastus, me tykätään siitä, mutta tämä siirtymävaihe, tästä mä niin kuin haluan vähän niin kuin vähän jopa itsekkäästi kysellä sulta, koska mullekin se tulee joskus tietysti vastaan, nyt mä oon siinä huippuvaiheessa, mutta se tulee jossain vaiheessa, että okei, nyt pitää alkaa laittaa mun itoiseen korjaan, vähän jarruttaa tuolta, sä et voi rasittaa kroppaa tälle, ja sä oot saavuttanut tämän kaiken, mitä sulla on enää uraa lopullisesti mahdollisesti jäljellä, mitä sä voit saada, mitä sä voit menettää, ja miten sä sitten sen jälkeen pidät sen bodauksen osan sun elämää, koska se on niin kuin, monet voi joutua vaikka masennukseen, kun ne menee vähän shokkeen, mitä helvettiä mä nyt teen. Niin miten sulla tämä siirtymä on tässä mennyt? Mitkä on ollut vaikeita ja hyviä ja helppoja asioita? Toi on hyvä kysymys. Ja sitten tietysti kun tuolla alalla on pyörimässä, on niin paljon ihmisten ympärillä, ketkä tekee sitä, ne tekee sen elannon sillä ja itsekin tehnyt monen vuoden aikana. Niin mäkin olen miettinyt sitä 2017, se oli mun edelliset kisat ja ja siitä jäi semmoinen, se oli mun ensimmäinen oikein semmoinen hyvä kokemus kisaamisesta. Ja se viimeinen nyt. Dubaissa. Että se oli semmoinen vähän, kun mä tunsin, mulla oli tosi rankka jakso elämässäni takanapäin. Ja se oli vähän semmoinen, että mä niin pääsin antaa takaisin niille, ketkä on ollut tukemassa. Että se oli mulle semmoinen motiivi mennä kilpailemaan ja myöskin oikeasti pistää niin kaikki likoon. Sen jälkeen sitten niin tuli toinen raskas jakso elämässä ja fokus treenaamisesta, niin kuin se ei niin kuin jäänyt, mutta se kuitenkin vähän muokkaantui. Eli mä en priorisoinut itteeni samalla tavalla kuin ehkä kilpailu normaalisti tekee. Niin totta kai mä treenasin tälleen näin, mutta se ei ollut sitä tämmöistä mitään tunnel visionia, vaan että vähän niin kuin semmoista ilman mitään tiettyä tavoitetta. Ja jossain vaiheessa toi rupesi ärsyttää. Mä oon semmoinen, että mä joko teen täysillä tai sitten mä teen ollenkaan. Ja mulla tuli semmoisia vähän niin kuin vaiheita, kun mä pääsin hyvin hyvään vauhtiin, tuntui hyvältä, ja että okei, nyt niin kuin mä ehkä niin kuin laitoin joskus silloin, että hei, pitäisikö vielä joskus tälleen näin, mutta sitten tuli elämä vastaan, erilaisia sairauksia, aika vakaviakin semmoisia, ja nyt hyvin monen leikkauksen jälkeen on ehkä niin kuin ruvennut miettimään, että mikä tässä tavallaan niin kuin on, mikä mun syy olisi, että mä kilpailisin. Mulla on tosi paljon, sanotaan, menetettävää. Me tiedetään kumminkin molemmat, että mitä se vaatii. Kyllä, kyllä. Jos me vedetään itsemme siihen R-rajaan, ja mä haluan todellakin sanoa, että mä rakastan kehorakennusta, mä kunnioitan kaikkia kisaajia, mutta just sen, että jossain vaiheessa täytyy myöskin vaan astua taaksepäin ja todeta, että mitä mulla on tuossa enää kuin voitettava, vähän niin kuin se risk versus reward ajatusmallia. Ja jos sä listaat ne riskit ja ne mahdolliset rewardit, ja jos riskilista on pitempi, niin sitten täytyy oikeasti miettiä, että mikä on tuossa niinku tavallaan se
se juttu, miksi lähtisi tekemään. Ja mun ainoa syy tällä hetkellä olisi, että mun nuorin poika, niin se on vähän niin kuin siinä, että siis se silloin niitä hahmoja, niin kuin kerännyt niitä ja aina rakastanut semmoisia niin miehekkäitä fysiikkoja, ja se on sanonut, että tiskät, näin mä koskaan sattu, kun sä kilpailet enää. Ja kyllä se on semmoinen kysymys, kun 8 vuosi katsoo sut silmiin ja tota kyselee, niin on vaikea sanoa, että I'm done. Mutta sitten taas samalla, kun avaa sen hänelle ja tälleen näin, niin kyllä se on kiva myöskin, että jos kotona pystyy niin näyttää hauiksia joskus silloin tällöin. Kyllä. Missä se raja tavallaan siinä menee. Ja niin mä sanon, että on joutunut miettimään just erilaisten sairauksien kautta. Ja sitten kun näkee myöskin samanikäisiä, tietysti ihan eri tasolla toimivia henkilöitä, ketkä sitten poistuu riveistä. Ja mullakin on poistunut hyviä tyyppejä tuossa viimeisten vuosien aikana, kenen kanssa mä oon tehnyt myöskin pitkään yhteistyötä, muun muassa John Meadows, kenen valmennuksen mä olin pari vuotta, ja Luke Sandow, joka oli myös mun hyvä frendi ja valmensin mut myöskin aikoinaan, plus sitten taas kaikki nämä muut, kenen kanssa mä en sitten silloin tutustun henkilökohtaisesti, mutta siis seurannut ja tietää, että ei nekään ollut missään, sanotaan, niin huonossa kunnossa, että niiden olisi. Joo. Tästä me puhuttiin itse Fataisen ja Kohosen kanssa näiden kehorakentajien menehtymisistä ja vähän, että pitäisikö sille niin kuin IFBBn tehdä jotain, kun on aika monet ihmiset on spekuloinut puhunut asiasta, että pitäisikö siellä olla jotain terveystsekkauksia, sun täytyy näyttää terveystodistus, jotain veriarvoja tai jotain sääntöä, tai pitäisikö tehdä jotain painorajoituksia, tai miten niin kuin tästä saa jotain se, että jengi ei kuole. Okei, kaikki ei nyt välttämättä kuollut, että niin kuin kuolin syitä ja aiheuttajaa ei aina voi osoittaa suoraan, vaan tämä sen takia, kun se vedet tietysti eroideja, vaan jotain niin kuin, niitä on nyt tippunut kaiken näköisiä kaiken vuosien aikana, että on sitten ollut ennen koronaa ja koronan aikana ja kaikki tämä. Mitä mieltä sä olet siitä, että pitäisikö tai voisiko tolle asialle tehdä jotain, niin kuin, vai pitääkö se vaan antaa jatkaa niin kuin sen on tälläkin hetkellä? Siis toikin on hyvin mielenkiintoinen ajatus, koska me tiedetään, että laji vaatii omansa. Me tiedetään, että lajiin kuuluu tietynlaisia riskejä. Kaikkiin lajiin kuuluu tietynlaisia riskejä. Mutta tietysti kehorakennuksessa niin puhutaan ehkä taas, että vedetään asiat vielä pidemmälle kuin muissa urheilussa tietyllä tavoilla. Puhutaan siis steroidista, kemiasta ja niin kuin myöskin siitä elämäntyylistä. Nyt mä en ole siinä kategoriassa, että mä painan 140 kiloa ja tälleen näin, mutta jos miettään tosi isot herrat, niin se ei ole, että ne kävelee ja liikkuu tuolla painolla. Ei se tervettä ole. Ei se ole tehty sitä varten, että se kantaa sen 30, 40, 50, 60 kiloa enemmän painon kuin normi-ihmisellä on. Kyllä. Siis tämä on mun henkilökohtainen mielipide ja mä niin kuin haluan sanoa, että jokainen, joka joutuu lähteä tämmöistä syystä täältä pois, niin joka ikinen on yksi liikaa. Kyllä. Niin se on. Mutta sitten taas toisaalta, niin mitä jengi haluaa nähdä kisoissa? Jos puhutaan yleisurheilusta, niin ei ketä kiinnostaa, jos joku juoksee 100 metriä 2 sekuntia hitaammin kuin 5 vuotta sitten, tai joku heittää keihästä 10 metriä lyhkäisemmin kuin mitä ne teki 3 vuotta sitten. Ei. Kehorakennus sama homma. Me halutaan nähdä niitä friikifysiikkoja, missä moni kritisoi, että ennen olisi ollut parempaa ja näin poispäin, mutta en mä näe, että siihen löytyy mikään semmoista universaalin ratkaisua, että kaikki ne, ketkä lähtee pelin mukaan, niin tietää pelin hengen ja mikä se hinta voi olla. Mä oon ihan samaa mieltä, koska hirveästi puhuttu, että pitäisi olla painoraja, pitäisi arvostaa klassisuutta enemmän. No ei auttanut Cedricin tilanteessa esimerkiksi näin, että Sean Roden, että nekin lähti, vaikka ne oli klassisia isoja tyyppejä. Et se on mun mielestä vähän tyhmää, että jos sä poltat röykin, niin et sä voi valittaa, että sä oot keuhkosyövän. Niin kun, se on vähän, että ne ihmiset, jotka lähtee tähän peliin mukaan, heitetään vittu steroidit kokonaan pois tästä ja sanotaan, että vaikka edes käytettäisiin, niin kuin sä sanoit, siinä painossa eläminen ei ole ihan normaalia. Se, että sä syöt 6-7 kertaa päivässä päivä toisen jälkeen, ei se tee hyvää sun ruoan, niin kuin, ja se force feeding. Mä puhun nyt, että syöt pienen aterian ja syöt terveellisesti fitnessruokkaa, se on oma juttusa. Mutta se, että sulla on niin ämpäri siinä edessä, kauhut lihaa ja makaronia. 6-7 kaloria, joo, ei se. Niin, juu, ei. Se, jokainen tietää, kuka sitä tekee, että tällä on hintansa.
ja se hinta tulee maksettavaksi jokaiselle ennemmin tai myöhemmin asiassa tai toisessa. Et kyllä mä siis sanoin sen, että kilpakehorakennus, niin se on vaan valitettavasti laji, jossa sä vähän niin kuin uhraat sun elinvuosia, ja se on hyväksyttävä siinä, että sä tuut kuolemaan nuorempana, se on se pelin henki, älä pelaa sitä, jos sä pelottaa, ja älä myöskään valita, että kehorakennus teki tämän mulle, koska sä itse sen teit, ja itse sä päätit sen kaiken, että se on yksi syy, minkä takia sitä arvostaa, niin kuin eihän ketään kiinnostaisi katsoa MMAta, jos ei se niin oikein sattuisi mitään. Ei, niin, siis se pointti onkin, että jengi menee, siellä voi kuolla ihmiset, että lyöt liian kovaa tai sä et osaa puolustaa itseasiassa tai taputaan tarpeeksi ajoissa, niin sä kuolet siinä. Se on niin kuin hengen vaarassa tai formula, että niin kuin sä sanoit, että lajissa on riskinsä aina. Ja se kehorakennus on myöskään pahin mahdollinen, mutta se on myös semmoinen, että se on sellainen, että sä vähän niin kuin pikkuhiljaa poltat kynttilää toisesta tai molemmista päistä, että se vähän niin kuin, sitä se vähän niin kuin on, ja kuinka pitkään sä haluat polttaa sitä sun elämän kynttilää molemmista päistä, niin jokainen tekee sen itse ratkaisun. Ja toihan on ehkä niin kuin se, mikä niin kuin taas johtaa siihen mun tilanteeseen, vaikka mä en koskaan ollut mikään ekstriimi, ja niin kuin mä kerron sulle, että mä oon muita terveyshuolia joutunut käymään läpi, ja sitten myöskin selvittää, että mitä mä pystyn tekemään mun keholla enää. Joo. Puhutaan syövästä siis. Ja tälleen näin, että mä oon sitten joutunut, mä oon konsultoinut sitten ihan maailman kärkinimiä tossa, että mitä kannattaa tehdä, mitä ei kannata tehdä ja näin. Niin, mitä me puhuttiin yhden Victoria Felkarin kanssa tuolla muutama vuosi sitten, kun mä tunsin vaan, että mun täytyy saada akuraatti tietoa, että mikä oikeasti on järkevää ja ei järkevää. Joo. Niin me puhuttiin just sitten siitä, että kuinka pitkä se niin kuin kehorakennus NS-ura sitten kannattaa oikeastaan jatkaa. Että se mikä mä niin kuin ehkä halusin niillä, ketkä on sitten tulossa tähän lajiin, niin kun aloittaa se, niin vedä kuin timeline, tee itselle suunnitelman, että kuinka pitkään sä tulet tätä tekemään. Dorian sanoi se hyvin tuossa, kun se kilpailee ensimmäisessä pro-kisoissa, että jos hän ei olisi finaalista top 3, niin hän ei jatka sitä hommaa. Joo, se oli aika koppava, kyllä. Ei, mutta se oli mun mielestä, niin kun sanoit, että Dorian on paljon maalaisjärkeä tuossa käytössä, niin se oli tosi semmoinen brutaali ajattelumaailma, mutta sitten taas hän tiesi sen, että se vaatii omansa, jos hän ei tarpeeksi hyvä tuolloin, niin miksi hän sitten tavallaan jatkaa sitä tsemppaamista ja taistelemista, kun se tietää, että hänestä ei ole niin kuin siihen ihan jälkinimiksi. Niin jokainen ei voi voittaa mitä Mr. Olympia tai mitä iso kisa, mutta sen, että tekee suunnitelman, mikä sitten on myöskin aika tarkasti suunniteltu niin kuin bisneksessäkin. Eli rakennat sen planin, timelinein, makrotasolla, mikrotasolla, ja sitten sä lähdet toteuttaa, ja sitten se pitää olla rehellinen itsellesi myöskin, että ei siinä mitään järkeä, että sä hengaat siinä, sä pysyt siinä remmissä mukana vuodesta toiseen, jos sä oot siinä, pääset joskus finaaliin, joskus sä et pääse, tai kisat samoissa kisoissa uudestaan, ja niin kuin mä sanon, mä kunnioitan jokaista kilpailijaa, mutta näin mä niin itse ainakin ajattelen, että missä se järki menee, jos me jäädään niin kuin vaan hengailemaan ja ollaan mukana, koska me ollaan aina tehty näin. Kyllä. Se on niin kuin meidän identiteetti, kun jos se identiteetti ei palvele sua enää, niin miksi sitten jatkaa sitä? Ja se on, miksi ihmiset ei välttämättä kaikki ymmärrä sitä, niin sitä on tosi vaikea, tai monella on tosi vaikea irrottautua just sitä identiteetistä, on rakentanut sitä sun lihaksikasta identiteettiä, sä oot ollut se, koko ajan kasvat ja menet isommaksi ja treenit kulkee ja kaikki tietää sut sinä 110-15 kilosina kehonrakentajana ja sä oot iso ja sit sun täytyy miettiä, että okei, nyt loppuu leikki, mut lähtee 20 kiloa luultavasti tässä aika nopeasti niin kokoa. Mä tuun näyttää, ihmiset tulee sanoa, mitä sulle on tapahtunut ja sitä, ja että se voi olla monelle tosi semmonen niin kuin vaikea paikka, ja mä tiedän monia ihmisiä, jotka ei ole pystynyt irrottautumaan siitä. Se on aika surullista, että ne niin myöntää, että joo, lääkärit sanoo, että nyt pitäisi lopettaa tai hauta kutsua, mutta en mä tiedä oikein edes muutakaan enää elämällä, että mistä muusta mä saan enää elämän intoa kuin tästä. Ja niitäkin tarinoita on. Ikävä kyllä. Siinä mä näin just, että taas tavallaan se mun siirtymä sitten taas, että mä oon tehnyt sitä niin pitkään, että mä oon ollut alalla töissä vuodesta 2000, taisi olla 5, kun mä perustin mun ekan lisäravinyrityksen Suomessa. Me tuotiin BSN maahan Euroopasta, Jenkeistä Euroopasta Suomeen. BSN oli siihen aikaan tämän Ronnie Colemanin, tai hän edusti sitä bändiä. Joo, muistan. Mä käytän itse asiassa BSN syntää itse, se on paras protsku ever. Tätä on vielä testannut Epsilon. Mutta anyways, niin
siitä se niin kuin lähti, että kun pääsit aina genreen mukaan ja sitten se tie on ollut tämmöinen siitä lähtien ja tosiaan niin kuin todennut, että kaikki nämä huippuammattilaiset, ketkä tuossa on mukana, nekin on vain ihmisiä. Ne ketkä kilpailee tai valmentaa, niin ne on kaikki vain ihmisiä. Ne on hyviä siinä, minkä ne tekee, mutta tosiaan, että nekin on vain ihmisiä, niin se on niiden business. Ja sitten kun tavallaan ymmärtää sen bisneksen päälle jotain, niin sitten ymmärtää myöskin sen, että sä voit olla mukana tuossa ja tosi pitkään, tosi onnekkaasti, ilman että sun pitää ehkä vetää sen riskin niin korkealle, että sä ehkä tiput tuolesta väljän aikaisin. Kato, kun mulla on vähän toi sama, tota mä itse haaveilen kanssa, että kun mä tavallaan niin kun eläköidyn ja jätän tämän kilpailuajatuksen, ja mä tiputun se 20 kiloa pienemmäksi koossakin, niin mä haluaisin olla mukana siinä tässä lajissa, niin kun, ja sanotaan vaikka näin, että mulla on niin kun, mä oon eläkkeellä jo, että mun ei tarvitse miettiä vaikka rahaa. Mä silti jollain tapaa halusin vaikka valmentaa vaikka 5 ihmistä ja antaa niille tietoa ja treenailla niiden kanssa ja olla niiden kisajutuissa mukana ja elää vähän niin kuin sitä kautta ja jatkaa ja olla mukana ja pyörii ja käydä haastatteluissa. Vähän niin kuin, että sit kun on sellainen vanhaa, kyllä silloin kun minä olin nuori, sit kun on siinä pistessä, niin mä edelleen halusin olla, tiedätkö, niin kuin, vaikka se vanha hölmö höperö äijä, joka teki nuoren kaikkea tyhmää ja ei enää mitään ole, mutta silti jäädä siihen niin kuin niille ihmisille, jotka haluaa edelleen kuunnella näin ja olla siinä ja ottaa multa tietoa, niin toi on se, mitä mä halusin tavallaan eläkepäivillä edelleen sitten tehdä, että jää siihen mukaan. Niin kuin, että siinä huomaa ehkä sen, että tekee oikeaa työtä, kun haaveilee, että saisi eläkkeellä töiden jälkeen jatkaa tehdä sitä samaa hommaa. Mä, niin kuin, että... ja parasta on just niin kuin sanoit, että on tavallaan semmoinen mahdollisuus tai semmoinen alusta, missä pystyt jakamaan sen sun tiedon ja taidon ja minkä sä oot oppinut näiden vuosien aikana. Juh. Ja tehdä jonkun toisen elämästä paremman. Nyt mä en puhu välttämättä siitä, että hänen täytyisi kilpailla. Mä saan tänään niin semmoisen koskettavan viestin yhdeltä kundilta, joka on ollut meidän valmennuksessa tuossa reilu puoli vuotta. Ja miten se kirjoitti sitten just, että hän on nyt parempi ihminen, puoliso, parempi isä. Ja niin kuin sen elämä on muuttunut ja niin kuin ihan tälleen, kun se on ollut mukana ja kertoi siitä myöskin, miksi se lähti mukaan. Ja mikä sen eka tämmöinen niin kuin fiilis oli, kun se, mä vastasin sillä sen ekan kerran vähän niin kuin tympeesti, kerron suoraan palautetta, mitä mieltä mä olin tietystä asioista ja sit koko reissusta, mutta just sen, että kun valmennettava lopettaa valmennuksen ja laittaa kuvan, missä, mikä ei ole mikään tämmöinen fleksauskuva, vaan että kun hän istuu pieni lapsi sylissä ja sanoo, että poikani kiittää sua, niin kyllähän niin semmoiset viestit sitten taas herättää, että hei, että tässä voi oikeasti myöskin tehdä tosi hyviä asioita ihmisten kanssa ihmisille. Joo. Ja siis toi on myös muutaman ihmisen terveydentilan parantanut. Ja esimerkiksi yksi hauska juttu oli, että mulla oli valmennettava nuori kaveri, kehittyi hyvin, sitten se meni armeijaan. Hoiti armeijan loppu, sitten otti jotain syytä, että hei Timo, mä haluan tulla takaisin valmennukseksi aikaa. No joo, ei mitään. Jatkettiin töitä. Tehtiin varmaan puoli vuotta hommia. Mä sanoin, nyt ei vaan jotenkin, niin kuin, tää ei vaan vittu jotenkin, sä et vaan kehity. Mä aloin vähän niin kuin kysyä, että onko kaikki hyvin, että treenaat sä nyt oikeasti, oot sä nyt oikeasti noudattanut ruokavalioissa, joo, ei mitään, kaikki noudattaa. Ja mä tiedän, mitä se ennen kehittyy, niin kuin ennen sitä armeijaa ja sitten armeijan jälkeen. Niin kuin se vaan niin kuin, että joku ei vaan ollut okei. Okay. Sitten mä kuuntelin aina, kun se laittoi mulle ääniviestiä, kun mä juttelin valmennettavan kanssa videoviestillä ääniviestiä, niin se kuulosti vähän sellaiselta pillulta. Tiedätkö, se jälkeen, että vittu saa kuulostaa, että no ei mä nyt tiedä, niin, no, Mä vähän silleen, että nyt vittu vähän vikisee tuollainen mikkihirin sävy tuossa äänessä. Mä vaan, että hei, pitäisikö meidän käydä vaan tsekkaan niin sun veriarvot, että katsotaan niin kilpirauhasesta lähtee kolesterolit, testosteronit ja kaikki. Silloin oli tullut testosteronin vajaa toiminta. Kaveri oli siis täysin naturaali, ikinä koskenutkaan aineisiin. Mä en tiedä, siis mun teoria on näin bro scienceilla, että se vitun armeijan laitostuminen, se kun se vittu huutaa sulla saatanan alokassa niin kuin ajaa sun, niin se on jotenkin niin, vaan niin kuin, keho jotenkin, joo. Mä luulen, tai siis sehän on voi sammua luonnostaan muutenkin, että sulla on paskat geenit. Tää ei ole ikinä käyttänyt steroidia tai mitään, mutta... Mä havaitsin niin kuin hänen testosteronitason vajeen,
Ja sitten mä sanoin, että okei, mä kerron sille vaihtoehtoja, meillä on mahdollisuuksia lähteä käynnistämään sitä luontaisesti näin. Sä voit mennä lääkäriin, mutta luultavasti kertoo sulle tälleen. Ja sitten sulla on mahdollisuus hoitaa näin. Ja pidemmittä puheitta sitten kuukauden jälkeen, niin silloin sitten testosterin korvaushoito päällä. Ja varmaan seuraavan 2 kuukauden ajan, kerran viikossa, sä vaan laittoi viestiä, niin kuin, että mitä helvettiä, niin kuin, joo, että niin kuin, hän tykkää mennä töihin, hän on vitun ahkera siellä ja treenit kulkee ja niin kuin, pillukin maistuu. Kaikki oli ihan niin kuin, että, se, niin kuin, että hän ei tajunnutkaan, kuinka surkeassa tilanteessa hän oli. Hän niin kuin, vitsi, mä kiitollinen sulle, koska hän olisi voinut elää koko loppuelämänsäkin tälleen, ei ikinä olisi ajatellut. Ja koko elämässä mennyt vähän niin kuin, päin vittua niin kuin, ihan oikeasti. Että se oli ihan niin kuin, se oli laput silmä, ei se tajunnut itsekään sitä. Muistatko sä, missä sen arvot sitten liikkuu? Siis se S-testo oli siis, se oli tosi alhainen, se oli siis 5 vai 6 tai jotain. Että se... No, mä oon elänyt pari vuotta tuossa, että mun arvot on ollut alle 2. Joo. Että mä tiedän, millaista se on. Mä vedin armeijan kanssa 0-testoilla kanssa, mutta siellä mä en huomannut, mutta tuota, joo, mäkin oon vetänyt. Olen muutamat puoli vuotta sillä lailla, että mä oon vetänyt niin ihan nollilla. Sen jälkeen mä ajattelin korvaushoidon sitten tänne päälle. Mutta joo, ei se ole herkkua se. Eikö mä oikeassa siinä, että sä ihmisenä sokeudut sille tilanteelle? Että sä edes tajua, että sä oot ihan täysin pillut. Ja, tiedätkö, sä vähän niin kuin, ei itse mitään. Että vähän ehkä harmittaa. Meillä oli sellainen lapsettomuusprojekti entisen vaimon kanssa käynnissä. Ja se tietysti se vaati sen, että käydä niin tietynlaista polkua pitkin. Ja, kyllä, kyllä. Ja mä tein sen, mä en tiedä, onko se sitten virhe, mutta kun kerron lääkärille rehellisesti, että mitä mä oon niin huonoa aikaisemmin, ja tiedät, että mitä ne katsoisit semmoisia keissejä, että se on vähän niin kuin, se on aikamoista syntiä. Joo. Täällä suurin osa lääkäreiden joukkossa, niin. Sitten se oli koko ajan, että joo, 3 kuukautta, katsotaan 3 kuukauden päästä. Ja loppupeleissä tai loppupäässä, niin mä sanoin sinulle vaan, että mä en vittu kato enää mitään 3 kuukautta, että joko sä autat mua, tai sitten mä menen täältä ulos, ja enkä tule enää koskaan takaisin. Ja tota, no sitten sanoin, että joo, eihän ole valmis auttamaan, kun mulla on tommonen tausta. Mä saan siellä kunnossa, niin sitten mun paperissa lukee, että mä oon semmonen, että mä niin kuin, mitä sanotaan hienosti, että ei yhteistyö halunen tai jotain tuommoista, niin se oli tosi raskasta aikaa, ja just, että millä saisi sitten stimuloitua, niin siinä mä saan pääsitty Davin kanssa, tai Dave auttoi mua siinä, Palumbo siis. Mä en muista sen lääkkeen nimi, mutta jotain, mitä ne käyttää Jenkeissä. Siis ei mitään perus OCG tai jos se oli mitään semmoista pregnyli, vaan se oli joku aivan sairaan kallis lääke. Okay. 2 viikkoa maksoi 900 €, ja siitä ei saanut senttiäkään Kelan korvausta. Ja sitten mä vedin 4 kuukautta tuossa, ja silloin mä sain sitten nostettua. Mutta sitten ties saman tien, kun lopetti sen, niin sitten arvot lähtivät. Joo, jo. Ja sitä myös HCG, että sun muutkin yleensä ihmiset tekee. Ihmiset kuvittelee, että se käynnistää luontaisesti toiminnan, mitä se tekee, mutta se luontainen toiminta tai tuotanto yleensä sammuu, kun sä lopetat sen, niin se ei oikeasti ole luontainen toiminta, että se on vain niinku taas toinen TRT-versio loppupeleissä. En tiedä, onko se yhtään sen parempi, mutta joo, jatka vaan. Joo, en mä tiedä, mihin tuohon päädytti, mutta tosiaan just se, kun mä mietin sitä kaveria, ketä sä autoit, niin kyllä se elämän laatu on vaan niin hirveän suuri, tai se ero on suuri. Ja tosiaan nyt on huomannut myöskin valmennuksessa, että niin kuin eri ikäisiä miehiä, myöskin naisia, mutta nyt ei naiset puhuta testoista, vaan muista hormonitasapainoista tälleen näin, että just, että mä passitan aika moni tsekkaan niiden veriarvoja. Joo, ja sama homma. Minkä takia, mä en ole mikään lääkäri, mä en ole mikään semmoinen koulutettu, että mä pystyn, niin kuin, mutta mä oon kuitenkin nähnyt satoja verikokeita tässä vuosien aikana, niin siitä näkee kuitenkin aika helposti, että okei, että jos toi on off, niin toikin on varmaan off, ja toi on tuossa syystä off. Että aika pienin konstein pystyy tekemään hyviä asioita, ja toi on semmoinen, minkä helposti parantaa sen ihmisen elämänlaadun ja myöskin elämänhalun. Kyllä. Koska jos sun, sä haluat kasvattaa lihasta, mutta niin kuin sanoit tuon äijän kanssa, niin vaikka kaiken se tekee, mikään ei tapahdu. Tai jos sä haluat pudottaa painoa, sä oot 90-kiloinen nainen ja vaikka 160 senttiä pitkä, niin haluat tiputtaa sen 20-25 kiloa, mutta mikään ei tapahdu. Ikävä kyllä, niin apua ei ole välttämättä aina saatavilla. Siis lääkäri. Kyllä, että se ei ole Suomessa... Ei ole oikeasti välttämättä ihan parasta. Tuossa
alueessa toi lääkärien toiminta, että on Suomessa hyviä kirurgeja ja tälleen muuten, mutta kun puhutaan tämmöisestä hormonallisista lääkkeestä, niin Suomessa kannattaa aika huonona. Mulla itse sama juttu oli ex-vaimon kanssa, yritti käydä niin hedelmällisyysklinikalla siinä, ihan sama juttu, ja mä tein se sama, että mäkin olen niin aito ja rehellinen, niin se vaan niin kysyi siinä, että antoi listan käyttäjä, että ootko sä joskus käyttänyt jotain näitä. Mm. Mä vaan katsoin sitä listaa, mä menin, että ne oli siellä, mitä näissä on mahdollisesti käyttänyt, niin mä sanoin vaan, että olisi varmaan helpompi nime, ne, mitä mä en ole näistä käyttänyt. Tiedätkö, niin kuin, ei ne hirveästi tykännyt siinä vaiheessa ja tälle, että niin kuin, mutta mä sain puhuttua ne itse siinä läpi sitten, että se ei vaikuttanut siihen prosessiin mitenkään, mutta joo, mä muistan, kuinka ne niin kuin katsoi tosi huonona, niin kuin, ihan niin kuin, siis ne vaan katsoi, että sä et ole hyvä isäksi, koska sä oot käyttänyt testoa tai jotain tyyliä, niin se on jotenkin vähän niin kuin what. Että, joo, no, on niin tosi harvillista, mutta on niin kuin sanoit, on myöskin tosi hyviä, paljon hyviä lääkäreitä, että se riippuu ihan, kenen kanssa niin kuin, tavallaan kenen sä törmäilet ja vähän mitkä ne olosuhteet on, mutta mulla on tosi huono kokemuksia tuosta, niin siitä syystä paperissa myöskin lukee tolleen. Okei, mä haluan kysyä sinulta tuosta adoptiojutusta, mutta hypätään yhteen nopeaseen kyssäriaiheeseen. Eli kun me puhuttiin tuosta kisauran päättymisestä, niin nyt puhutaan sitten toisesta ääripäästä. Eli nyt on tulossa lasten fitness. Tämä on ihan tuore juttu, että kuuluu. Mitä vittu sä ajattelet tästä? Oi, mä en tiedä, mitä mä vastaan diplomaattisesti tuohon. Ei tarvi diplomaattisesti sanoa meille, mitä sydämestä tuntuu. Ei tämä KP-ura mä kuitenkaan kuuntele. No niin, se, joka sen kuuntelee, niin mun mielestä se on semmoista, mitä ehkä pitäisi kuunnella, koska mä oon toiminut valmentajana pitkään. Mä oon kahden pojan isä. Mä oon ollut 10 vuotta yläasteella lukiolla töissä, nähnyt tuhansia lapsia, nuoria, aikuisia tai teinejä kasvamassa siihen rooliin ja tälleen näin. Mä oon nähnyt myöskin ne varjopuolet, mitä tässä niin kuin elämän puolella varsin nuorilla on, mitä ne käy läpi, minkälaisia paineita niillä on ja tälleen näin. Ja me tiedetään, että fitness on alusta ei, niin kyllä se niin kuin perustuu pitkälti siihen, miltä sä näytät, mistä. Se on fysiikkalaji. Sen pitäisi olla puhtaasti fysiikkalaji, mutta se on myöskin sitä kauneuslaji, varsin naisilla tietyissä kategoreissa. Ja mä oon kyllä vahvasti sitä mieltä, että niin kuin tämä yksi sanoi, että fitness kuuluu kaikille. No joo, se on vähän niin kuin sama homma, että kyllä kaikki on meidän, niin kuin meillekin tervetulleita asiakkaat, mutta ei me olla kaikille. Eli fitness ei siinä mielessä kuulu kaikille ainakaan niin, että sitä tulisi harrastaa. Ja jos puhutaan fitneksestä, niin jos Joe Vidar kuulisi sen, minkä nämä tyypit nyt, ja mä tiedän, että suomalaiset ei ole niin kuin tämän koko homman keksinyt, vaan että se on sitten taas liittotasolla korkeammalla, missä niin kuin nämä pelisäännöt on piirretty, niin siinä oli kaikki quarter turnit oikeaan, quarter turnit siinä kun lukemme niitä sääntöjä, niin mä pysyn tuolla diplomaattisella linjalla sanoen, että se ei kyllä todellakaan kuulu lapsille. Niin, mä en oikein osaa sanoa lapsista mitään, siitä on jo pidempi aika, kun mä oon ollut teini, ja mä muutenkin ollut niin idiottimaisesti itse varma ja sellainen aina, että mulla se, että mä olisin varmasti voinut lapsena tehdä ja ei olisi varmaan vaikuttanut mun ajatusmaailmaan niin, mutta mä just niin kuin haen takaa, kun tosi moni ihminen kommentoi asiasta sillain, että se nussi aika päästä lapsen ajatusmaailmaan ja eikä se kisaaminen ei ole niin, mä en tiedä, siinä joku puhui jotain, että siinä ei ole fysiikkalaista tai kunnosta näitä pisteitä. Mä en tiedä, miten ne säännöt menee, mutta se kuitenkin tulee siinä mukana ja ne alkaa diettaamaan. Ja me sä tiedät tasan tarkkaan itsekin, kuinka idiottimaisesti me dietattiin ekoja kertoja ja uhrattiin. Tehtiin niin ääliömäisiä juttuja, mitkä on oikeasti terveydelle hengenvaarallisia. Ja lapsi on vielä tyhmempi, tiedätkö? Kun me tehtiin näitä nuorina aikuisina, niin mietin lapselle. Ja se keho ei ole varttunut, se on vielä lapsen keho, se ei ole aikuinen, se ei kestä. Sen sisäelimet on vielä ihan niin kuin ja kaikki, että se konsepti vaan tuolla se niin kuin preppiin lapselle on laihduttaminen terveellistä. Jos sä oot ylipainoinen ja sä oot 10-vuotias, niin joo, sun kannattaa laihduttaa, herra jässä, nopeasti. Mutta ei niin kuin sen terveen rasvaprosentin alle revittely, joo, ei hyvä kasvujessa. Ja eikä tuossa ole kyse siitä, etteikö nuoret
nuorten pitäisi kilpailla. Mä oon sitä mieltä, että kilpaileminen on niin kuin tervettä, jos sä niin kuin haet aina jotain, yrität paremmin kuin viime kerralla tälleen näin, koska sehän niin kuin, se on niin kuin elämässä, et sä elämässäkään voi koko ajan niin kuin elää jossain varjossa, ja niin kuin sun täytyy välillä kohdata sitä sen niin kuin todellisuudenkin, ja tossa se kokee, sä voit voittaa tai sitten sä saat turpaan, piste, kisaamisessa, mutta sitten taas sen, niin kuin sanoit, että toi diettaaminen, puhutaan syömishäiriöt, erilaisista semmoisista, ja just tämä ulkonäköön perustuva näkemys, mikä ihmisillä on, sosiaaliset mediat, minkälaista painetta tämä tuo, sosiaalisen median myöskin tietovirta on niin järkyttävän suuri, niin jos halutaan, että ihmiset tulee mindfakteja, niin sitten meidän kannattaa tota ottaa. Joo, ja mä oon siis samaa mieltä siitä, että kisaaminen, siis se on niin kuin kuuluu ja lapsille näin, mutta niin kuin tämmöisessä lajissa, niin ei vai. Muutenkin se ajatus, että kehonrakennusta on nimenomaan se laji, mikä vaatii aikaa, ja se niin kuin, sun täytyy tehdä 5 vuotta töitä ja omistautumista, niin kuin se niin kuin tavallaan kannattaa mennä kisaamaan, ja silleen, niin kuin pitää olla se on se pointti, että sitä ollaan vittu tehty, eikä silleen valta fitneksen tänään ja ensi viikolla kisaan, niin kuin, että se ei ole, niin kuin, että se laji nimenomaan, että se vaatii aikaa, ja jos on lapsi, niin ei sulla ollut aikaa, niin ei se vaan laji kuulu, tiedätkö? En mä ketään alle 20 välttämättä laittaisi lavalle, että 19 joo, jos niin kuin aikaisintaan tai tälleen, että muuten, niin varttuneena vielä. Ja kyllä se prime time on, niin kuin sanoitkin, että tämä on niin siinä mielessä hieno laji, että jos sä pelat lätkää tai futista, jos sä oot 30, niin sä oot vähän niin kuin menneet alueen lumeen jo. Mutta sitten taas tässä lajissa, niin silloin sulla rupeaa olemaan sitä lihaskypsyyttä ja niin kuin, sä oot siinä, jos sä oot treenannut kovaa ja pitkään. Niin siitä syystä myöskin tämä koko laji tarjonta, mikä on nyt muuttunut myöskin viimeisten vuosien aikana, on tietysti madaltanut kynnykset lähteä mukaan siihen NS-fitnekseen, mutta myöskin se, niin kuin sanoit, että se vaatii aikaa, kun sä teet lihasta. Se ei tapahdu mitenkään nopeasti ja jollakin se tapahtuu lineaarisesti vähän paremmalla tahdilla, mutta suurimmalla osalla kuitenkin ei. Niin sen, että sä voit kilpailla vaikka vuoden treenamisen jälkeen menestyä, niin no, mieltä voi saa olla, tai kokonaan saa olla, mitä mieltä ne haluaa siitä, mutta se kertoo ehkä siitäkin, että ei me puhuta silloin mistään oikein niin fysiikkalaista, mitä on rakennettu, vaan kyllä me puhutaan kyllä, just näin, kyllä. Ulkonäöstä, että se... Että ei siinä kadota sitä vuosien työtä, vaan vähän sellainen, mitkä kortit sulle nyt jaettiin, että, että se on vielä vähän... Okei, mites toi... Mä haluaisin kysyä tuosta sun adoptiosta, eli sä oot adoptunut pojan. Ja mä tiedän, että Suomessa adoptio on ainakin erittäin haastava ja pitkä prosessi, ja sen takia mulla jotenkin heräsi kiinnostus, koska... No mä en halua lapsia ainakaan tällä hetkellä, mä oon 28, mutta mieli voi muuttua vaikka 10 vuoden päästä. Ja mua itseään välttämättä hirveästi kiinnostaisi ajatus, että mulla on se vaippa-ikäinen lapsi. Niin kuin mua ei se vaihe ei kiinnosta, mutta mä ehkä halusin joskus, mä tiedän sen, että mä ehkä voisin joskus haluta antaa eteenpäin tätä kaikkea, mitä mulla on kerrottu, tietoa ja viisautta, ja jos mut sellaista löytyy, mutta siis niin kuin, vähän niin kuin, että saisi niin kuin, jättää vähän niin kuin legacy tai jotain semmoista niin kuin jälkikasvujuttua. Sen mä hiffaan ja mä tykkäisin niin kuin viedä sen 15-vuotiaan pojan ikalle kallialle ja tälleen. Niin siksi mä oon aina ajatellut myöskin sitä, että adoptio, mä näen sen erittäin hyvän asian. Maailmassa on lapsia, jotka tarvii apua. Paljon niitä. Niin kuin, että niillä ei ole kotia. Ja sitten Suomessa se prosessi on, niin kuin, mä en ikin, mulle ikinä näyttäisi lasta Suomessa. Että katsoo eka kerran kirjoittaa Timo Naapila Googlen asioilla, ja jop, nope, niin kuin, että se ei ole mahdollista. Haluatko kertoa vähän siitä tosta prosessista, ja miten se teille menisi ylipäätään? No siis silloin, kun ensin niin kerran tuossa, että me niin tehtiin pitkään duunit on eteen, että pystyisi luontevasti sit saada lapsia, ja siihen päästiin aika pitkälle, mutta 3 epäonnistumista tuli vastaan, ja silloin niin todettiin vain, että ei enempää. Maksaa että aika paljon. Se maksaa, ja ei pelkästään rahallisesti, mutta se on myöskin henkisesti tosi raskas reissu, varsin kun sä odotat, sä elät siinä toivossa, ja sitten jossain vaiheessa niin sun vedetään vähän mattoa jalkoja pois alta, niin ja sitten päätettiin vain, että sitten jatketaan toisella keinolla ja adoptioi sitten se, mikä
mikä tuntui sitten järkevältä. Et silloin kun lähtee siihen prosessiin, niin kuin sanoitkin, että se on tosi pitkä ja tosi semmoinen haastava, että kyllä ne syynaasut ihan varpaista ottaa ja monta kertaa skannaa, että mikä tyyppi tämä on. Että se on tosi, voisi sanoa, että jopa semmoinen prosessi, että siinä vähän niin kuin pistää miettää, että onko tämä sen arvoista. Koska sä joudut nöyrtyä aika pahasti monta kertaa ja sä joudut erittäin epämukaviin tilanteisiin. Sekä henkisesti, osittain ehkä fyysisestikin jopa, ja sitten myöskin tietysti taloudellisesti. Että se on tosi, en sanoisi paha, mutta kuitenkin erittäin raskas prosessi. Ja tosiaan ex-vaimon kanssa lähdettiin tekemään tuota prosessia, ja me ollaan reissattu myöskin vuosien varrella paljon, jossa Thaimaa tuli semmoinen toinen koti. Ja siitä syystä niin mäkin koen, että kun mulla on poika, ihan biologinen lapsi, niin mä tiesin sen, että mä haluan kuitenkin, että mulla on jonkinmoisia semmoisia, mä en ole yhtään rasistinen, mutta mä tiedän kuitenkin, että kenen kanssa mä pystyn samastumaan paremmin. Ja taimalaisten kanssa niin oli aina semmoinen tosi lämmin tunne jotenkin, että sä oot varmaan käynyt myöskin Thaimaassa. Ja niin. En ole käynyt itse. Et ole käynyt, okei. Okay. Mutta kuitenkin, että sä tiedät, ihmisiä on erilaisia eri kulttuureissa tällainen, ja siinä, vaikka onkin ihan köyhimmästä päästä, niin ne näkee sut ja ne kohtaavat aina hymyllä. Aina. Sulla ei ole koskaan semmoinen epämukava tai epävarma olo, kun sä oot paikallisten joukossa, vaan että sulla on semmoinen tosi lämmin ja turvallinen fiilis. Ja siitä syystä sitten tuntui, että Thaimaasta olisi sitten se niin kuin luonteva adoptointikohde. Niin tosiaan long story short, niin vuonna 2016 mä olin just jotenkin tullut semmoinen fiilis, että ei tässä tule mitään, koska 9 vuotta oli siinä mennyt. Ja oltiin maksettu sitten taas tosi paljon maksuja. Siinä oli just yksi tämmöinen maksu tehty. Taisi olla viime viikon tai edellisen viikon torstaina tai perjantaina. Niin maanantaina mä istuin kotona sitten tekemässä duunia ja mulla soi puhelin. Niin mä vastasin siihen puheluun ja sitten soitti siitä järjestöstä, ketkä auttoi meidät. Ja sanoi vaan, että hei, että näki, että tuo maksu tuli perille. Ja mä ajattelin, joo, niin tulikin. Hyvä asia. Mä ajattelin, okei, joo. No, että mitä niin tuumailla nyt sitten? Mä ajattelin, no ei tässä mitään sen kummempia, kun ei tässä voi hirveästi pitkään olla odotettu ja tilanne on mikä on. Joo. Sanoi vaan, että silloin mulle jotain, mitä mä varmaan välttämättä odottanut. Ja sanoi, että nyt on 2-vuotias poika Chiang Maissa, jonka nimi on Krit, joka odottaa vanhempia. Että hän laittaa kritistä infoa tuommoisen salatun linkin takana, että mä tarvitsen tunnari, että mä pääsen kirjautumaan ja katsoa, että vähän niin kuin infoitaisi tuosta pojasta ja kuvia ja näin. Ja mulla kesti varmaan 5 minuuttia, koska mulla rupesi sitä kädet tärisee aivan. Mulla tuli siis kylmät väreä, mulla olisi karvat pystyä tuossa äsken. Ja mä kädet tärisi ja sitten kun mä sain kirjoitettu sen passwordin siihen ja mä olin vähän niin kuin siinä vaiheessa jo ajatellut, että ei tuossa tule enää koskaan mitään. Sitten kun mä näin sen pienen pojan katseen, niin mä tiesin, että mä en voi jättää sitä kaveria sinne. Mä en pysty siihen. Vaikka olikin raskas tausta kotona ja tälleen näin, niin mä en pysty siihen. Ja tää oli tammikuun viimeinen, ihan niin kuin tammikuun lopussa. Maaliskuun 6. päivä niin lähti lentokone sitten Vaasasta kohti Helsinkiä, Helsinki, Bangkok, Chiang Mai. Niin se oli kyllä aikamoinen kokemus ja täytyy sanoa, että se koko pitkä adoptointiprosessi, niin tämä adoptioprosessi, niin se kulminoituu sitten tolla tavalla, että yhtäkkiä sitten vaan nähtiin se pieni ihme sitten, joka oli siinä odottamassa mä en tiedä, mitä mä niin pystyn sen pukea sanoiksi, mutta kuitenkin se koko reissu siinä niin sujui tosi hyvin. Kun sä näet ensimmäistä kertaa lasta, niin moni ehkä niin ajattelee adoptioprosessista adoptaamisesta, että se ei ole sun lapsi. Mutta mä koin välittömästi, että toi on mun lapsi. Joo. Mä en voi sitä oikein kuvailla, kun mulla on
biologisesti syntynyt poika, mutta se rakkaus sille oli vaan siinä saman tien. Ja siitä hetkestä niin huomasin, että siinä on semmoinen tosi iloinen ja tosi lämmin sydäminen poika, että sitä oli kasvatettu tosi hyvin siinä lasten kodissa. Ja sitten kun sä oot siinä paikan päällä, niin sun täytyy sitten ensin käydä virastoilla, ja se on helvetinmoinen prosessi sekin sinänsä. Joo. Ja sitten kun sä oot käynyt kaikki ne paikat läpi, niin paperit lähtee Suomeen, missä niitä pitää sitten hyväksyä ja lähettää niitä takaisin siihen kohdemaahan. Ja sen jälkeen saa vasta sitten luvan lähteä kotiin päin. No, me oltiin lähdössä kotiin päin lauantaina. Kaikki oli varattu ja me asuttiin Huohinissa sillä aikaa, kun me odottiin näitä papereita. Ja tiistaina rupesi tulee semmoinen, tai huomasi kritistä, että sillä oli vähän yskää. Ja ei mitään, siis oli piirrettäjä, söi ja leikki oli hyvällä tuulla, mutta se yskä kuulosti aika pahalta, niin mä sanoin, että pitäisikö mennä näyttää varmuuden vuoksi. Ja eihän me käydä lääkäriksi. No, tietysti nyt ehkä on käynytkin, kun on tämä NS-koronakeissi päällä, mutta sillä lailla, että et sä yleisesti käy lääkärissä, jos jollakin on flunssaa. Me päätettiin kuitenkin käydä ja ne antoi sitten lääkkeitä ja myös tulla takaisin parin päivän päästä vaan tsekkaamaan. Ja tultiin parin päivän päästä uudestaan tsekkaamaan ja ne sanoi, että toi kuulostaa kyllä siltä, että ne halusi niin lähettää keuhkoröntgeniin ja kuvauksiin. Ja ei meidän tarvitse sinne sitten mennä, mutta sitten jäi vähän sitten takaraivoihin pyöriin, että pitäisikö sittenkin. No, mentiin yksityissairaalaan ja vedin visakortin tuosta koneesta läpi, kun tultiin sisään ja 3 varttia myöhemmin istuttiin lääkärihuoneessa katsoa sen kuvia, keuhkokuvia. Ja lääkäri näytti niitä tuossa whiteboardilla ja mä sanoin, että ei toi voi olla tämän pojan keuhkoja, koska siinä oli ehkä 15-20%, mitkä niin kuin hengitti. Muuten oli ihan mustat. Ja hän sanoi vaan, että te ette kyllä matkusta yli huomioon täältä minnekään. Niin silloin oli sitten tullut semmoinen, tai me jouduttiin sitten sairaalaan sen kanssa ensin Huohinissa ja ne rupesi saman tien antaa silloin joka toinen tunti semmoista, että ne yritti saada keuhkoista pois sitä limaa ja mitä kaikkea sellaista poikaa, mikä oli sinänsä tosi hirvittävää, koska me oltiin just tavattu sitä pientä poikaa ja silloin oli semmoinen, me ei voitu keskustella tietenkään, kun ei ollut mitään yhteistä kieltä ja näin, niin se, että olisi pitänyt pitää hänet sylissä, kun ne tunkee sitten letkut suoraan kurkusta alas, niin mä sanoin, että teidän pakko viedä sitä pois, että me ollaan tässä odottamassa sitten, kun tullaan, että tuutte siitä toimenpiteestä ja huolehditaan hänestä, mutta ei niin, että hänellä tulee se, että mitä helvetin tyyppejä nämä on, että ne niin kuin kiduttaa. Okay. Niin muutama päivä vietettiin siellä Huohin sairaalassa sitten ja sitten sanoin, että niin kuin homma paranee, mutta ei sitä tahtia, mitä ne toivoisi. Että ne tulee lähettämään meidät Bangkokiin, Bangkok-hospitaaliin sitten. Ja siinä me vietettiin 4 pitkää viikkoa yhdessä pienessä huoneessa, kunnes ne sitten sai selville, mikä sillä oli. Ja sillä oli tosi aggressiivinen keuhkokuume, joka johtui mykoplasmasta. Ja kun tiedät mykoplasmaa, niin siihen niin tepsii vain yksi ainoa antibiootti. Ja. Antibiootteja on vaikka kuinka paljon, mutta yksi toimii sitten siihen. Ja mä en tiedä, mikä siinä oli, että kesti niin pitkään, niin kun sai selville, mikä oli, mutta sai sitten 4 viikon jälkeen selville, että sillä oli sitä. Ja 2 päivää sen jälkeen niin päästiin sairaalasta pois ja sitten alkoi toi paperiprosessi sitten uudestaan, että me saataisiin kaikki matkustusluvat ja lentoliput ja ties kaikkea. Niin se oli aika... Okei, mä haluan, siis sulla on 2-vuotias poika ja sä puhut haita tässä vaiheessa. Se oli just aloittamassa sitä, että se oli aika, ehkä niin kuin sillä puolella ei ihan ensimmäisenä joukossa niin kuin kehittynyt, että se olisi ruvennut, se puhuja äänteli, ehkä enemmän äänteli siinä vaiheessa, kun puhuu. Joo, niin, okei. Kun mä yritän vähän käsittää, että mä en ole niin tuttava vauvojen kanssa, että 2V, mitä kaikkea se osaa kävellä ja näin, mutta joo. Elikkä sit sulla on vauva kädessä, sä oot siellä, tää monen viikon sairaan rumba, vauvakin katsoi, että kuka tämä ihme muumi on. Siinä on varmaan aikamoinen, mutta tuossa varmaan niin sit se, kun sanoit, että sinulla tuntuu jo sidesi olentoon, niin se varmaan niin kuin vahvistui ja muuttui sellaiseksi, että okei, no nyt mä katson tämän ja mä autan tämän, ja tämä on nyt tämän, se, mikä on mun, niin on myös tämän nyt, ja
visakorttivinkuja, ollaan sairaalassa sitten viikko toisessa jälkeen ja on varmaan aika rankkaa, niin tota, tuo kuulostaa aika hieno tarina, että kauan tämä kestää koko prosessi, kun sä menit siihen adoptio-ohjelmaan ja näin, niin kauan se, oliko se 9 vuotta, kun sä sanot vai? Joo, 9 vuotta. Se on pitkä aika. Se on pitkä aika, niin kyllä mä ymmärrän ja tiedän sen, miksi jengillä ei välttämättä, niin miksi ne ei pääse maaliin. Ja, siis vähän sen halusin kysyä tuosta taloudellinen puoli. Kuulosti kanssa, että se oli, maksuja oli kaiken näköisiä kuitenkin. Ja, niin tota, oliko se sitten kalliskin prosessi se adoptio? Siis se varsinainen adoptio, jos puhutaan siitä, mitä tapahtui ennen Thaimaata, niin se on 50 ja 20 välissä. Paljon? 15-20. Joo. No okay. Eli tota, sanotaan semmoiselle perusduunarille, niin kyllä se oli, kyllä se söi kukkaroa aika lujaa. Juu. Ja siis tietysti se reissu siinä sitten, onneksi me otettiin päivä ennen kuin lähdettiin matkavakuutuksen myöskin hänelle, koska se saadaan lasku, niin se oli 41,500 euroa. Joo. Ja sitten se tuli lapsen kanssa Suomeen ja siitä sitten alkoi, hän on nyt 5-vuotias. Hän on nyt 8-vuotias. 8? Joo, nyt oli 2016, kun toi hakureissu toteutui. Joo. Ja miten sun oma biologinen lapsi otti uuden pikkuveljen vastaan? Oliko se innoissaan tai? Robin on mun vanhempi poika ja Robin on sen verran aikuinen, että hän on 2001 syntynyt, niin 21 täyttää tänä vuonna. Ja. Niin hän oli silloin tietysti siellä teini-ikäisenä, niin kuin tiedätkin, että sen ikäiset pojat niin ei välttämättä sillä tavalla ajattele pikkusisaruksista ja velistään, kun sitten taas vähän nuorempi, että se otti sen tosi hyvin vastaan. En mä sitä sanonut mitään, mutta sillä lailla, että totta kai se ikäero siinä iässä on semmoinen aika merkittävä. Sillä oli omia menojansa, se rakasti moottoriurheilua ja moottorilajia ja tälleen näin, niin se oli vähän niin kuin, missä se puuhasi jo ennen sitä, niin totta kai se sitten sillä jatkoi, ja kun toinen ei oikein pysy siinä vauhdissa mukana se tonnikäisenä vielä, niin ne se tuo niitä niin lähelle, mutta ne on aina ollut niin kuin isoja pikkuveli siltikin. Okei, mahtavaa, kuulostaa. Mä oman isoveljen kanssa, meillä on 2 vuotta ikäero, niin me ollaan aina niin kuin tosi lähekkään oltu, että aina kun mun kaverit tuli kylään, niin mun broidillekin meidän kanssa, ja kun hänen kaverit tuli kylään, niin mä olin heidän kanssaan, niin meillä oli aina tällainen. Niin. Okei, siirrytään sitten tämmöisiin nopeisiin off-topic-kysymyksiin, mitä me ollaan kysytty useasti podcastissa. Näissä on huumoria mukana, ja näissä on vähän tämmöistä filosofiaa mukana, ja kaikenlaista. Eli ensimmäinen kysymys. Mä tiedän vastauksen tämän jälkeen nyt, kun mitä me ollaan käyty. Tämä on tyhmä kysymys nyt enää jälkeenpäin kysymys, mutta kumman sä valitsisit? Sä kuolisit 25-vuotiaana, eikä sä olisit ollut pitkä haudassa, mutta sä saavutat ihan kaiken, mitä sä ikinä olisit halunnut saavuttaa missään. Niin kun, että sä olisit päässyt ihan sinne, just kaikki fantasiat ja sun muut, sä olisit saanut just semmoisen niin kuin, saisit olla vaikka mistä olympiassa, jos on sun haave ikinä. Sä saisit kaiken, ja sä tipaat 25-vuotiaana. Vai sä elät 75-vuotiaaksi, mutta sä et ikinä saavuta mitään merkittävää. Sä vedät semmoista, tavallaan semmoista perusoravan pyörää, rumasti sanottuna duunarielämää. Ikinä et saavuta mitään ja oot semmoista passiivista tasasta. Kumman sä valitsit? Mä koen, että elämä, että ihmisiä on 3 laista. Siinä on semmoisia, ketkä tyytyy siihen tavallaan, kuin mitä niillä on, vaikka ne tietää, että ne halusi jotain muuta. Sitten on semmoisia, ketkä vaan niin pakotetaan, että ehkä niin sijainnin vuoksi tai koulutuksen vuoksi, että ne on semmoisessa ruudussa, mistä ne haluaisi pois, mutta ne tietää, että ne ei pääse. Sitten on myöskin 3. ryhmä, joka niin ei tyydy oikeastaan mihinkään, vaan koko ajan hakee parempaa, ne puskee eteenpäin ja ne päättää, että mikään ei tule siihen väliin. Niin mä kyllä luokittelen mut itteni siihen 3. ryhmään, eli mä en tyydy siihen vähempään, niin kyllä mä olisin ride or die tyylillä mennyt monta vuotta sitten, jos on joutunut sen. Okei, mä olisin kuvitellut, että näiden juttujen jälkeen, kun
Ja sulla on elämän kokemusta, että se 25V kuulostaa jo aika nuorelta sun, sä oot tehnyt 3, niin se on pitkän aikaa tullut mullan alla. Mutta okei, sä vastasit kumminkin sama, mikä jokainen muukin meistä melkein vastasi, että kaikki on aikalaan sanottu 25-vuotiaana ultimaattisesti pääsee loppuun asti. Eli sussa on selvästikin se kehonrakentajan sydän siellä sisällä. Että... Kyllä se siinä vielä sykkii jo. Okei, paras suomalainen kehonrakentaja. Puhutaan fysiikan puolesta, niin kyllä mä sanoisin melkein, että Mika on siinä ainakin mun silmissä. Sihvonen. Yes. Symmetrinen ja tavallaan fysiikan puolesta, niin sanoisin. Ja tietysti se on ehkä, niin kuin, vai mitä mä ajattelen sitten taas, meillä on Make, joka on tehnyt semmoisia juttuja, mitä varmaan hyvin harva tulee Suomen historian aikana tekemään. Mutta jos puhutaan näistä niin kuin nykyisistä, niin mä sanoisin kyllä, että Mikalla on semmoinen potentiaali, mikä harvalla muulla on. Joo. Joudut autiolle saarelle, saat mukaan valita 3 objektia. Vataisen kusetusta, eli satelliittipuhelinta ei hyväksytä, se otti heti nämä vitu läppärit mukaan sun muut. Niin 3 objektia. Tom Hanks tyylisesti, se autio saa, niin siellä hirveästi mittaa on kilometri kertaa kilometri. Mitä saatat mukaan se? Saako vaimo kertaa mukaan sinne? No se on 3 objektia, 3. No joo, niin, joo, hän tulee mukaan ja sillä mä pärjään. Okay. Eikö se on sulla pakko valita jotain? Miten sä pärjäät? Millä sä pärjäät? Millä sä teet ruoan? Okay. Miten sä juot? Fair enough. Okei, okay. Hän tulee mukaan. Sitten Sä menitit yhden tosi arvokkaan siitä jokulle nyt, niin nyt pitää valita tarkasti, että sun pitää saa 2 ihmiselle ruokaa kuitenkin. Niin, no se on sitten totta. Vittu, nyt toi meni ihan mönkään. Sulla ei ole tamponeita sun muijalle, sä on nyt kuunnella sitä menkkakitinää sitten kanssa. Ja... Joo, okei, saako vielä perua? pystytään niin kodinrauhan vuoksi tuolla päätöksellä, mutta kuitenkin mä rakastan ruokaa, mä rakastan ruoanlaittoa ja mä ehkä tykkäänkin liiankin paljon hyvistä ruuista. Ja vaikka niin yksinkertainen ruoka kuin onkin, niin mä rakastan burgereita. Mä ottaisin burgerin mukaan ja Pepsi Maxia. Mä ajattelin sekä sille, että kipinäkivet, niin saat tulen tehtyä, sitten joku laite, millä saat sitten merivedestä juotavaa, niin sitten saat tulta ja juotavaa, ja se tuli lämmittää, ja sillä saa tehtyä kaikkea. Sitten joku machette, millä sä pystyt rakentamaan, sä voit rakentaa ongelmia. Sä hipistelit oikein, ajattelin, mä olin siinä hetkessä vaan. Sä ajattelit heti vaan, pillua pitää saada, eikä se vaimo mukaan. Pilluhan sulla oli vaan mielessä, en mä muuta tarvi kuin pillua. Ja burgereita. No. Seksin jälkeen tulee nälkä kuitenkin, ja jano, gay trade jaksaa juoda sitten. No yritetään. Okei, viimeinen jokerikysymys. 55-senttiset kädet vai 30-senttinen kulli? Kyllä vaihtoehto B varmaan olisi. Molemmat on semmoisia, mitä ei ikinä tule saavuttaa, mutta sanotaan, että jos saisi sen valita, niin kyllä se käsi on kaunis ja hieno katsottavaa ja on se siistiä. Mutta mä uskon, että tämän ikäisenä rupeaa olemaan, olisi enemmän käyttöä siitä toisesta. Joo, kyllä mulla kato 3-4 senttiä puuttuu siitä kädestä, mutta 25 senttiä puuttuu siitä kullista, niin mä ajattelin, että on vaikeampi ne 25 senttiä tuonne keskiaikaan kehittää. Niin mä viettäisin kaiken ajan kaikissa julkisissa spaassa vaan haarat levällä ja esittelisin sitä meihin. Että... Hugh Hefner-tyyliin. Juu, koko ajan. Yes. Salillekin menisi vaan sen takia, että mä menisin hengailemaan pukkariin. Mukamassa tulisi koko ajan suihkusta siitä pyyheolalla. Niin. Taas, onko se taas käynyt suhteen? Joo. Okei, kiitos Ronni, että tulit vieraaksi. Nyt me ihmiset tietää, kuka sä oikein oot, mistä sä tulet ja mitä sä oikein ajattelit. Eikä pilluhan sulla on mielessä kuin kaikilla muillakin miehillä. Että... Kai ei siitä pysty oikein kieltäytyä. Hei, vielä yksi loppukysymys. Mihin sä haluut, onko sulla jotain saavutusta? Onko sulla jotain, niin kuin, että sä haluut... Minkä eteen sä teet töitä? Just ennen kuin me aloitettiin tämä nauhoitus, niin sä valitit sitä, että sä oot tehnyt helvetisti töitä ja pitäisi jatkaa töitä ja töitä. Mä en valittanut, mä kerron vaan, että se on... Sä kehuit ja pröystäilit, mutta joo. mä tosi kiitollinen siitä tilanteesta, missä mä oon nyt. Mä siis valmennan sekä Bullsoul Outissa että PTV Onlineissa. Ja
mä tykkäsin duunista. Mä valmentan ihmisiä yli 20 vuotta, mutta nyt mä pääsin tekemään sen kokopäiväisesti. Samaan myöskin niin päädyttiin Joelin kanssa tekemään PTV Labs, ja me ollaan sen verran tuoreet siinä alalla vielä, että 3,5 kuukautta taustalla, mutta se on alkuun ollut tosi kiva ja hyvä. Ja tietysti, kun pitkään ollut tällä alalla mukana, niin mulla on semmoinen, mä tiedän, pervers tai sairas ajatus tai semmoinen uni pitkään ollut ja tavoite, että mä halusin tehdä oman salin. Ja se sali olisi, no, täällä on Vaasan puolella, missä me asutaan, niin täällä on paljon saleja, mutta ei ole mitään semmoista sali, mikä on segmentoitu just sun ja mun tyylisillä ihmisillä. Eli että semmoinen paikka, vähän niin kuin Jenkes on West Coast Mekka, esimerkiksi just tai East Coast Mekka, että ne, ketkä ollaan tuolla alueella, tietää sen, että jos ne haluaa sitä parasta tietotaitoa, laitteita, ilmapiiriä ja kaikkea, niin se on sitten sinne, minne ne hakeutuu. Niin se on mulla semmoinen yksi tämmöinen to-do-listalla, minkä mä haluaisin toteuttaa, ja myöskin tietysti luoda semmoista taloudellista turvaa, että tai turvallisuutta, että siinä on niin kuin monesta lähteestä tulevaa joka kuukausi, ja sitten mä oon myöskin pitkään elänyt semmoisessa maailmassa tai unelmassa, että mä haluan muuttaa pois Suomesta. Että se, mikä sä teet esimerkiksi, että sä niin kuin selät omaa elämässä muualla, sä näet sitä kulttuuria, sä näet, tai oot auringon alla melkein niin kuin joka päivä vuodesta. Mä en sano sitä, että mun pitäisi asua pysyvästi ulkomailla, mutta ainakin suurin osa vuodesta. Ja semmoisessa paikassa, missä ei tarvii niin pukea pitkiä housuja jalkaan, ja missä mieluummin laittaa airconditionin päälle, kun tulee sisään, koska siinä on niin, muuten niin helvetin kuumaa tälleen. Niin se on niin kuin asia, mistä me ollaan puhuttu myöskin vaimokkeen kanssa. Että nyt tietysti nuori poika vielä sen verran nuori, että mulla ei ole mahdollisuutta vielä siihen, mutta sen eteen mä teen duuni nytten vielä seuraavat 5-10 vuotta, että se voisi toteutua. Joo, aika hieno. Mä oon perustanut oma sali, mutta se ei ole julkinen sali, mutta se oli ihan vitusisti juttu. Siitä sä tuut tykkään, koska se, että siinä on se sun oma kädenjälki, se. Niin mähän niin kuin, pienestä pakosta laitoin sen oman salin. Mulla ei ollut oikein platformista treenata täällä, kun mulla meni vähän sukset ristiin yhden salin kanssa. Ja koronamaski juttu, ei jaksanut sitä pelleilyä. Niitä sääntöjä. Mä vaan pysty treenaamaan niin kuin täysillä tuollaisessa ilmapiirissä. Piti saada oma ilmapiiri. Ja mä en ole ikinä pystynyt treenaamaan niin kovaa kuin omaa salilla. Kun mä tiedän, että sä voin vaan huutaa ja rääkyä, minkä mä itse haluan. Ja niin kuin, naapurit kyllä kuulee sen, mutta niin kuin, ei ketään kiinnosta. Ja mä reenaan just sillä sekunnilla, kun mulla on energia, mä menen tuohon alakertaan. Ja se ei ole silleen, että Uberilla mennään ja sitten se motivaatio kerkee humahtaa. Se oma sali on kova. Ja toi kun sä sanot, että semmoiseen paikkaan muuttaa, missä ei tarvitse laittaa pitkiä housuja jalkaa, niin mä just eilen sain laittaa pitkät housut jalkaan, ja se oli mulle siis, katso jumala, että mulla on farkut, tiedätkö, se oli niinku kova juttu nyt. Mä sain kiksit siitä, niin mä tajusin, että okei, nyt mä oon hetken aikaa elänyt täällä Brasiliassa, koska mä sain kiksit siitä, mä sain mun pienet pohket piilottaa vihdoin viimein taas. Mä oon semmoinen, että mä en oikein tykkää talvesta ja sillä lailla kylmästä, että mä liian mukavuuden halunen ainakin nykyään, niin me just arvostaa sitä, että oikeasti elämästä voi nauttiakin. Että se ei ole niin kuin semmoista yhtä nolla, että niin painetaan sitä 10% aamusta iltaan joka päivä, joka viikko, joka kuukausi, vuoden ympäri. Sitten joku kysyy sulta, mitä teit viime viikolla, ja ei ole mitään hajuakaan. Sä vaan painat mennään. Niin sen kaavan mä haluan jossain vaiheessa rikkoa, ja mä koen, että nyt tehdään sitä duunia, jotta sen voi sitten rikkoa, mutta myöskin terveellisenä sitten jatkaa elämää tuolloin jossain. Kuulostaa hyvältä. Sulla ei mitään hajua, että missä se mahdollisesti voisi olla sitten. Siis Taimaa, nyt mä sanoin sulle, että se on mulle semmoinen tosi niin kuin lähellä mun sydäntä, mutta samalla tietää myöskin sen, että jos sinne muuttaa, niin se on oma prosessi, plus sen, että sinne sä et mene vaan käymään siinä, vaan että se on niin enemmän semmoinen vähän pidemmän kaavan kautta. Jos sä asut vaikka Espanjasta jossain, niin sä lennät 3,5 tunnissa sinne, ja lento on tosi edullinen, ja niin menee kuitenkin sen verran usein, niin mä en pois sulle mitään, mutta mä haluaisin vielä nähdä vielä enemmän maailmasta, kylläkin. Joo, kyllä mäkin olisin, jos mä olisin Espanjassa asunut, niin olisin mäkin saattanut jouluksi käydäkin kotona, niin kuin Suomessa vanhempien äidin luona. Mutta
täältä se on vähintäänkin 24 tunnin reissu, tiedät sä vähintään. Ja me ei itse tällä hetkellä voida poistua maasta viisumien takia. Meillä on se viisumiprosessi menossakin, että ei pysty sen puolesta lähteäkään, vaikka haluaisi. Mutta... Kuinka on tämä tausia sitten? Aika lailla puolitoista vuotta tulee nyt täyteen. Että puoli vuottahan sä saat olla turistiviisumeilla, mutta sen jälkeen sun täytyy keksiä jotain. Ja meillä on prosessit tuossa menossa, että me haetaan meidän uskonnon puolesta, meillä on tämmöistä uskontoviisumia haetaan, että me ei voida harjoittaa meidän ajahuoskauskontoa tuolla Suomen maassa, kun se on laitonta, niin sen puolesta me ollaan tässä prosessissa. Ja se, kun tämä byrokratia, se, että okei, joo, tsekataan teille palaveri tähän viisumihakemukseen, pääsitte tulemaan 9 kuukauden päästä kesäkuussa, kun se oli 9 kuukauden päästä, joo, ihan sama, joo. Sitten se menee sinne asti, sä oottelet vaan, ja sitten sä oot niin kuin laillisesti, että se on niin kuin, okei, seuraava palaveri puolen vuoden päästä, tai sitten se, niin kuin, se byrokratia ei hidasta, mutta me ei voida tämän aikana poistua, että siinä on myöskin se on vähän semmoinen tietynlainen testi, teet se tässä, että haluatko oikeasti, vähän sama kuin sultkin oli siinä adoption kanssa, että haluatko nyt oikeasti tätä, aika moni lähtisi jo menee tässä vaiheessa, niin meillä on vähän sama juttu, ja se gringo on aina myöskään niin yksinkertaista, että meidän kortit ei toimi jokaiseen laitteeseen täällä edes. Et joskus pitää nostaa käteistä, se käteinen maksaa helvetin paljon. Tiettyjä juttuja ei voi ostaa. Mä en pysty maksamaan puhelinlasku itse asiassa. Mä joudun joka kuukausi koittaa saada jonkun friendin, että mä annan sille käteistä sekä maksaa sen tilijutulla, koska mulla ei ole sellaista tiliväylää, millä mä pystyisin maksamaan mun puhelinlasku. Se on joka kuukausi semmoinen, keneltä mä kehtaan nyt vittu kysyä apua taas. Nyt me aletaan pikkuhiljaa ratkoa näitä, että meillä on brasilialainen firma, Brasilian pankkitilit, ja nyt me aletaan niin kuin olla voiton päällä, ja niin kuin, että mä saan nyt sellaisen brasilialaisen kansallisuuskortin, tai jonkun tämmöinen asunkortinkin, millä sitten saa, niin kuin mä pystyn nostamaan jopa autot ja kaikki, jos mä tarviin. Että niin kuin, että mulla on semmoisia juttuja, mitä sä et voi, tai semmoinen, joka ei ole käynyt sitä prosessia, ei voi tietää siitä, että se ei, että joo, että ne lähti Brasiliaan, tai ne lähti Taimaan, tai tälleen näin, mutta joo, ne lähti, mutta ei se noin vaan ole. Kyllä siinä kuuluu niin paljon semmoisia, niin kerroitin tuossa, että ne on mullekin ihan uusia juttuja just tuosta maksuhommasta tälleen näin, mutta... Ja siis hirveät rikosrekisterit pitää niin kuin näyttää, että on puhtaat, että ei tämäkään prosessi onnistuisi, jos meillä olisi rikos, niin kuin olisi jotain, niin kuin, että kaikki hirveästi, kaikki niin kuin syntymätodistukset ja kaikki, että se on aikamoinen niin kuin paperisirkus kyllä ja haastatteluissa kyttiksellä ja tälleen. Se, joo, mutta sekin on niin kuin omalainen kokemus tietysti, kun on se. On. Ja se on myöskin vähän, mä ymmärrän omalla tavalla sen siinä, että sun pitää oikeasti haluta. Että se on aikamoinen varmaan paperiprosessi, että jos olisi tosi helppo ja joo, tervetuloa vaan ja ne vetelee tälleen viisumet kaikille, niin sitten se koko konsepti vähän hukkuisi siihen. Että kyllä mä sen tavallaan ymmärrän, niin kuin, että on siinä joku pointti aina takana, että miksi ne byrokratia on niin paljon. Kyllä. Ja vähän sama asia, jos miettii nopeasti vaan ajateltuna, että ei niitä lapsiakaan voi ihan jokaiselle antaa. Ehkä siinä on syynsä, miksi niitä taustatutkimuksia tehdään. Ja... Ja jos mietitään niin kuin adoptoivia tai sellaisia lapsia, ketkä ovat vapaita adoptointiin varten, niin silloin sinä vuonna, kun me oltiin siinä tilanteessa, niin taisi olla 130 000 lasta Taimaassa. Siis puhutaan yhdestä maasta, josta 2% pääsi perheeseen. Niin, toi on myös sit se, että onko sit parempi, että ne on niissä lasten kodissa, vai että sitten annetaan vähän helpommin eteenpäin. Et mä en ole ehkä oikein ihminen sanoa tuohon mitään, mutta... Ihmisiä on monenlaisia, mutta niinku, vähän on semmoisia, ketkä tarvitsee apua. Kyllä se fakta vaan näin on. Niin. Ja sen takia mä oon aina miettinyt sitä itse sitä adoptointia niin mahdollisuutena tavallaan, mutta en sitä tiedä, annettaisiko mulle ikinä tätä. Sen verran värikäs hahmo. Kyllä. Mutta hei, kiitos Ronnie. Ronnin yhteystiedot löytyy myöskin description boxista. Eli jos kiinnostaa päästä Ronnin valmennukseen tai teillä on bisnesideoita tai kysyttävää, mitä ikinä, niin description boxista löytyy Ronnin yhteystiedot. Laittakaa Ronnin Instagramissa seurantaa. Tiltkaa PTV-lapsi tuotteita, tukekaa suomalaista konseptia. Ne on helvetin hienoja ne etiketit ainakin. Sen artistityön te ainakin niin pompitit ihan kympin. Mä tykkään, miltä ne näyttää. Lähetti luomasta brändin, niin sä tiedät, että on paljon hyviä tekijöitä. Kaikki tekee sen oman jutunsa, mutta sen, että mä sanoin Jalle heti, että me ei lähdetä myymään mitään jauheita tai pillarit, vaan me myydään semmoisen tietynlaisen fiiliksen, johon jengi haluaa kuulla yhteisön. Eli niin tehdään sen, vähän niin kuin jenkitkin on onnistunut tekemään sen tosi hyvinkin, että se on hyvin profiloitu. Että meidänkin brändi
kaikki on tervetulleita, mutta me ei ole kaikille se oikea valinta, jos näin sanotaan, vaan että mä koen, että se yhteiskuuluvuus ja sen, että sä oot osana jotakin, se on vaan niin tärkeää. Ja se on jotain, mitä mä näen aika harvoinkin. Jos miettään niin se sunkin brändi, niin sä kantaa myöskin tietynlaisia arvomaailmoja ja tälleen näin. Ja semmoista mä tykkään, ketkä uskaltaa ja uskoo siihen omaan bisnekseen, että ei ole mikään semmoinen brändi, joka saman tien vaan luukuttaa alennuksia ja elää tavallaan kuin sillä ilman mitään semmoista taustahahmoa tai profiilia, niin niitä brändejä on niin paljon ja mä en sano, että ne tekee sen mitenkään huonosti, mutta me tehdään se toisin. Ja nopeasti mä vilkasin itse yhdessä striimissä, joku kysyi, että oletko kokeillut PTV-lapsen tuotteita, mä sanoin, no, niitä on ehkä vähän turha tänne lähteä Brasiliaan asti tilaille, että tulisi aika kalliiksi protskujauhoja. Sitten mä menin, no mennään katsoa, me katsottiin siinä striimissä nopeasti PTV-lapsen sivuilta niitä tuotteita. Sitten mä voin katsoa, että no itse asiassa, just niin kuin mitä mäkin, mullahan oli kanssa ne omat PPS-supin puolet, oli ne omat brändit ja näin, niitä ei enää ole voimassa, mutta tavallaan just ne perusjutut, mitkä mäkin laittaisin, just perus EA, isolaatti, hiilari, omega, multivitamiini, niin kuin, teillä oli boosteri, eikö ollutkin? Meillä on boosteri, meillä on myöskin tietysti uusia tuotteita tulossa, että siinä on kehityksen alla muun muassa tämmöistä Steam-free-pumppituotetta. Joo, no siitä mä just... Valitsitte tavallaan just ne tuotteet, mitkä mäkin laittaisin, niin ajattelin, no, että ihan great minds think alike. Juuri näin. Niin, ja tämmöisiä, mitkä niin kuin sanoitkin, että me tarvitaan loppupeleissä niin semmoiset perustuotteita, koko ajan syntyy uusia kyllä, hienoja tuotteita, mut katso ne, mitkä on ollut siellä 10 vuotta. Ne on ollut 10 vuotta markkinoilla jostakin syystäkin. Ja nämä kaikki plus kreatiini, mikä äsken luettelit, niin ne on kaikki semmoisia. No EA on ehkä vähän uudempi, koska kaikki ei ole tainnut sitä ennen, että kun BCA tuli, niin se oli hirveä hypetys siitä, että kuinka mahtava tuote tälleen näin. Mutta nyt kun jengi rupeaa, vaikka ei kaikki edelleenkään tiedä sitä, niin, tai on hiffannut sitä, niin EA kuuluu siihen joukkoon. Kyllä. Mutta sitten taas paljon muita tuon lisäksi, niin onko niitä hyvä olla? No miksipä ei, mutta sitten taas sen, että onko ne sitten tämmöisiä nice to have vai must have? Ja siitä me ollaan lähdetty siitä must have tuotte linjasta. Joo, kyllä. Toi on hieno, mä innolla ootan, mihin toi brändi tulee menemään. Te olette onnistunut Suomessa ton brändäyksen kanssa ja koko ylipäätään PTV Gymi ja PTV Labs ja toi koko konsepti, mitä teillä on, niin ei siinä mitään muuta, kun tosta tulee kyllä Suomen ykkösjuttu, sen näkee jokainen tässä. Että kyllä te saatte niin kuin aika taidokkaasti kuusta, jos te vetäisitte toimitusta jotenkin alas. Niin kuin mä sanoin, kyllä tuossa on niin hyvä potentiaali ja hype, että tuo näyttää niin hyvälle, että olette oikealla jäljellä, että mä nostan hattuun siellä innolla seuraan, mihin kaikki olette menette tuon koko konseptin kanssa. Kiitos Ronni, ja vielä kerran puhuit niin avoimesti koko kisaurasta, sairauksista, omasta henkilökohtaisesta elämästä, arvoista, niin aitoja ihmisiä, niiden kanssa on hauska höpötellä. Ja laittakaa Ronnia seurantaa, tykätkää se Instagram-kuvista, tilatkaa PTV Lapset tuotteita, kiusatkaa sitä somessa, käykää heittämässä sille jotain hauskoja viestejä. Kiitokset Ronnie. Kiitos taas kerran. Ensi kertaan. Juuri näin.